Hyvä yleisö, tervetuloa Cinema Orioniin. Tämä on Helsingin vanhin toiminnassa oleva elokuvateatteri ja kaunein. Mun nimeni on Heikki Kujanpää. Mä olen elokuvaohjaaja JNE, muun muassa tämän Orionin perustaja. Tämähän on siis Elävän kuvan keskus, joka täällä pyörittää tätä joukkokulttuuriaktiivia. Ja toimimme pääasiassa lipputuolella, joten voitte arvata, että minkälaisessa taloudellisessa tilanteessa tällä hetkellä olemme. Vuokravelka on kymmeniä tuhansia, mutta tässä ollaan ja tässä meillä on vieraana keskustelemassa Outi Alanko-Kahiluoto ja sitten eduskunnan sivistysvaliokunnan puheenjohtaja Paula Risikko. Kiitoksia. Taiteen edistämiskeskuksen johtaja Paula Tuovinen, myös hei hei. Tanssitaiteilija. Ja sitten meillä on uuden ministerin Antti Kurvisen valtiosihteeri Tuomo Puumala. Muusikkonäyttelijä Olavi Uusivirta. Lämpimästi tervetuloa. Laura Serkosalo täällä sitten välittää yleisökysymyksiä. Mä kerron nyt ensin tämän keskustelun aiheesta. Että nyt me keskusteltaisiin täältä ennen kaikkea arvopohjaisesti kulttuurista ja sen tukemisesta. Tuolla äsken eduskuntatalolla me esitettiin vaatimuksia, hyvinkin yksityiskohtaisia, mutta mä toivon, että tämä keskustelu menisi enemmän, katsottaisiin enemmän tulevaisuuteen ja emme juttuisi niihin yksityiskohtiin ja jäätäisiin junkaamaan mistä esimerkiksi kompensaatiosta tällä kertaa, vaan keskusteltaisiin laajemmin kulttuurin merkityksestä. Nyt se epäoikeudenmukainen kohtelu, mikä monien on kokemaan, niin mitä me olemme saaneet kulttuuri- ja tapahtuma-alojen puolella kokea, niin se on iloksemme kyllä aivan uusia puheenvuoroja. Ja mä oon ainakin lukenut monia kommentteja kulttuurin puolesta. Mulle itselle tekijänä tämä kulttuuri merkitsee kyllä enemmän sitä, että se on tämmöinen ideoiden ja ajatusten koelaboratorio, jossa voi testata ajatuksia. Ja kyllä me täällä mittaan täysin työryhmän sisällä ollaan aika järkyttyneitä siitä, ihan yhtä lailla kuin joku kunnianhimoisen yrityksen henkilökunta olisi järkyttynyt, kun sen luova kehitysosasto uhattaisi lakkauttaa. Eli mulle kulttuuri ei tosiaan merkitse jotain niin kuin taidekarsinan toisella puolella, ulkopuolella olevaa jotain hetken elämystä, vaan se on tämmöinen kehitysprosessi, joka on kollektiivinen. Ja jokainen siihen osallistuu, mutta kulttuurin kautta se on helpommin hahmotettavissa ja myöskin hyödynnettävissä. Mä myönnän, että luovan talouden vaikutuksia on joskus aika vaikea mitata, mutta kun tutkitaan vähän pitempiä trendejä, niin kyllä alkaa se kulttuurivaikutus kyllä tulla näkyviin. Et olisiko esimerkiksi talvisodan yhtenäistä kansakunnan ihmettä ollut mahdollista ilman suomalaisen kulttuurin ensimmäistä kultakautta tai Snellmania? Olisiko suomalainen muotoilu ollut niin valovoimainen vientituote ilman kotimaisia kirjallisuuden modernisteja ja kuvataiteilijoita? Entäs kännykkä? Olisiko ollut ilman 70-luvun feministejä heidän kirjoituksiaan sellaista sukupuolten tasa-arvoa ja liikkumisen vapautta ja verkostoitumisen vapautta ollut mahdollista? Vai voitteko kuvitella tämmöisen 30-luvun perhe-emänä käteen? No niin, mä aion kysyä teiltä tämän kysymyksen, johon jo itse vastasin, että miten te koette kulttuurin merkityksen ja miten olette sen asiaa edistäneet. Mutta sitä ennen mennään takaisin tuonne eduskuntatalon portaille. Poimintoja hallitusohjelmasta. Hyvä yhteiskunta on yhdessä tekemistä, vuorovaikutusta, osallisuutta ja yhdenvertaisuutta. Elävä kulttuuri muodostaa sivistysyhteiskunnan itseisarvoisen perustan, vahvistaa demokratiaa ja sananvapautta. Nykyyhteiskunnassa yhä suurempi osa kansantalouden tulosta syntyy aineettomista sisällöistä. Luovat alat muodostavat tällä hetkellä alle 4% Suomen bruttokansantuotteesta, mikä on muita Pohjoismaita vähemmän. EU-alueella luovien alojen osuus on noussut keskimäärin jo 7%.
tavoite. Luovien alojen työpaikat lisääntyvät. Osuus bruttokansantuotteesta nousee ja työntekijöiden työskentelyedellytykset paranevat. Keinot. Kasvatetaan elokuva-alan ja audiovisuaalisen alan tuotantotukea ja perustetaan Creative Business Finland tukemaan luovien alojen kasvua. Tavoite. Kulttuuripalvelut ovat paremmin saavutettavissa ja kulttuurin toimintaedellytykset ovat vahvistuneet. Keinot. Pitkällä aikavälillä pyritään kasvattamaan kulttuurin ja taiteen määrärahojen osuutta valtion budjetissa asteittain 1%. Nostetaan taiteilija-apurahojen tasoa. Kulttuurin ja hyvinvointivaikutusten lisäämiseksi vahvistetaan eri hallinnonalojen yhteistyötä. Turvataan kulttuurin toimintaedellytykset huolehtimalla valtionosuuksien tasosta, toiminta-avustuksista ja kansallisten laitosten määrärahoista. Kehitetään kulttuuripalveluita. Tavoite. Turvataan Veikkauksen edunsaajien määrärahat. Keinot. Kompensoidaan Veikkauksen edunsaajille tulevalla hallituskaudella arpajaislain vaikutuksen johdosta mahdollisesti vähenevät määrärahat kulttuurin, liikunnan ja nuorisotoiminnan osalta. Niin, hienoja tavoitteita, mutta kuinka niille sitten kävi? Nyt mentäisiin kierros teidän kaikkien osalta, että mitä kulttuuri teille merkitsee ja miten olette sitä edistäneet? Kuka haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Noniin. No joo, kiitos vaan ensiksikin tämän järjestämisestä ja kutsusta. Ja mulle kulttuuri on sivistyksen kivijalka. Mä näen, että Suomi ja ihminen pärjää sillä, että sillä on sivistystä, joka ulottuvuudet on tiedollinen, taidollinen ja se sydämen sivistys. Ja me tarvitaan siihen kulttuuria. Kulttuuri on myös hyvinvoinnin lähde monipuolisesti. Mä oon tällä hetkellä Sydänliiton puheenjohtaja. Me paljon puhutaan siitä, mikä merkitys sydämen toiminnalle on kulttuurilla. Ja sitten aikoinansa, kun olin Seinäjoen kaupungin sivistystoimessa ja siellä päättäjänä, eli kulttuurilautakunnan puheenjohtaja, niin näen, että mitkä on kuntapäättäjän rooli. Ja sitten tietysti sivistysvaliokunnan puheenjohtajana haluan edistää sitä kulttuurin voimaa myöskin tässä yhteiskunnassa. Ja sitten ministerin aikoinansa oli tällainen kulttuurista hyvinvointia, ihan tällainen ohjelma Suomessa. Ja siinä saatiin paljon aikaiseksi ja siitä vieläkin näkyy, mutta sanoisin, että kyllä kulttuuri on taikina juuri pärjäämiselle. Mitäs Tuomo? Joo, kyllähän kulttuuri on niin kuin ihmisyyttä ennen kaikkea, että se on sitä, että me kuvataan omaa olemassaoloamme ja jätetään niin kuin siitä jotain merkkiä myös seuraaville sukupolville. Että kyllä kai siinä ollaan niin kuin aika syvällä ytimessä. Se on niin kuin sielun viljelyä. Ja sitten minua puhuttelee kauheasti sellainen ajatus, että sivistys, kulttuuri, jotenkin niin kuin ihmisen kasvua kohti omaa täyttä mittaansa. Mä ajattelen silleen, että ihminen ei ole niin kuin koskaan valmis, mutta sitten niin kuin sivistyksen tai kulttuurin kautta se voi kasvaa niin kuin lähemmäksi sitä valmiutta. Sitten ehkä myös niin kuin kansakunta voi kasvaa kohti niin kuin omaa jotenkin päämää niin kuin isompaa. Ja kun ei me voi enää niin kuin tavaramääriä kauheasti kasvattaa. Se pitäisi niin kuin se ihmisen kasvu olla niin kuin tapahtua sivistyksellisessä aineettomassa asiassa. Ja siinä mielessä niin kuin se kulttuuri on niin kuin, sillä on rajattomat mahdollisuudet ihan niin kuin globaalisti ja sit Suomena ja sit ihmisenä niin kuin kaikilla tasoilla. Omat touhut, mä oon siis 12 vuotta ollut eduskunnassa kansanedustajana. Ennen nykytehtävä valtiosihteerinä ja sitten koko sen ajan sivistysvaliokunnassa. Ja tosiaan tuossa Paulan tehtävässä sivistysvaliokunnan puheenjohtajana sain palvella edellisen nelivuotiskauden. Kulttuurisivistys on itselle hyvin tärkeitä asioita. Tietysti pitää sanoa jotain hyvääkin tähän, kun tämä on hieno päivä, että teitte tämän. Siis tämä on hieno päivä, että tästä päästään keskustelemaan. Niin tulihan tänään hyviä uutisia myöskin meiltä sieltä Kokkolasta. Mä itse kotoisin, niin parhaan kaverin tuottama leffa on nyt sitten pääsarjassa tuolla Cannesissa, tuli oikein STT:n pääuutisena, eli Rosa Liksomin kirjasta tehty elokuva, ja pojat voitti sen Uncertain Record-sarjan siellä edellisessä, että
kyllä Kokkolasta ainakin kajahtaa kulttuuria näinäkin aikoina, mutta haastavat on ajat ja yritetään parantaa. Joo, se on kyllä huomattu, että Kokkolasta kajahtaa. Juho Kuosmasen hytti numero 6 on Cannesin pääkylpäsarjassa. Miten Outi, sä oot edistänyt kulttuuria? No, ensinnäkin kulttuuri on edistänyt sitä, että mä oon itse elossa, että harrastin lapsena aktiivisesti kirjastokorttien keräilyä. Ja mun mielestä lukeminen on elojäämistaito. Ja jos mä ajattelen ihmistä maapallolla muiden eläinten joukossa, niin mä ajattelen, että kulttuuriperintö on se kaikkein tärkein perintö, joka ihmiskunnalta jää. Että talousperinnöllä ei ole mitään merkitystä seuraaville sukupolville, vaan se on nimenomaan se kulttuuriperintö, joka on niin kuin merkityksellinen. Ja mä ajattelen, että se merkitys, missä mä itse käytän sitä kulttuurisanaa, niin yleensä mä niin kuin puhun nimenomaan siitä niin kuin henkisestä sisällöstä, jota me tuotetaan ja jaetaan kulttuurin ympärillä. Ja kuten sinäkin Heikki tuossa alkupuheenvuorossa, niin mä ajattelen, että kulttuuria ei kukaan tuota niin kuin yksin, vaan kulttuuri on nimenomaan yhteisöllinen ja kollektiivinen hanke ja tuote, että me ollaan kulttuurissa yhdessä, että se on nimenomaan jakamista. Ja sen takia nimenomaan sitten sellaiset hetket elämässä, kun kulttuurin kuluttaminen tai siitä nauttiminen ei jostain syystä ole mahdollista, niin ne on aika raskaita hetkiä. Ja se on esimerkiksi se syy just, miksi musta tuli lapsena ahkera lukija, että me muutettiin paljon ja mä olin paljon lapsena yksin. Niin se lukeminen oli sitten tapailla yhdessä muiden ihmisten kanssa. Ja mä oon siis taustaltani kirjallisuuden opettaja ja tutkija Helsingin yliopistosta taiteiden tutkimuksen laitokselta. Että ehdin olla siellä kirjallisuuden opettajana 13 vuotta ennen tätä niin kuin poliitikon työtä. Näin lyhyesti. Mutta taide on mun mielestä kulttuurin sitä alkutuotantoa. Että se on se kaikkein tärkein alue kulttuurissa. Olavi. No mä voisin tarttua tuohon, mitä Tuomo puhuu. Sä puhuit kasvusta ja mehän tykätään puhua kasvusta, varsinkin te poliitikot. Usein se on tämmöinen poliittisen keskustelun ilmatilan on täyttänyt kasvupuhe. Mutta yleensä kun me puhutaan kasvusta, se ongelma on siinä, että me puhutaan kasvusta tämmöisenä eteen ja ylöspäin suuntautuvana kasvuna, joka tapahtuu tämmöisellä niin kuin kaksiulotteisella XY-asteikolla, niin mä ajattelen, että kulttuuri on se Z-akseli. Se on tavallaan se syvyyssuunta, syvyyteen ulottuva suunta, mitä toisaalta on niin kuin hyvin vaikea mitata. Ja se onkin tavallaan osaltaan niin kuin yksi syy siihen, missä me nyt ollaan. Eli jos jotenkin vapaasti vähän muovailee sitä Wittgensteinin maksimia, mistä ei voi puhua, siitä on vaiettava, se voisi tällä hetkellä ajatella, että mitä ei voi laskea, siitä on vaiettava. Ja siitä tämä ongelma jo kulttuurin arvostamisen suhteen johtuu, että sitä on hyvin vaikea niin kuin arvostaa, koska sitä on hyvin vaikea mitata, sitä syvyyteen ulottuvaa jonkinlaista kehitystä, mikä on luonteeltaan täysin kvalitatiivista, täysin laadullista. Mä ajattelin kulttuurista. Kiitos, mutta tänäänhän me emme ole vaikenneet tästä asiasta. Tänään me emme vaikenneet. Paula, mä kysyn sulta saman kysymyksen. Joo, no ehkä tähän päivään liittyen, niin mulle kulttuuri on siis ammatti, taide on ammatti ja se on elinkeino. Ja sitten siihen ehkä liittyy erityisesti se, että taide on tosiaankin tämä alkutuotanto, mutta taiteessa on aina jotain tämmöistä ruumiillista, joka taas nyt sitten on ehkä toista laitaa sitä, mitä sitten, kun ajatellaan, että se olisi jotain henkistä sivistystä. Mutta taiteeseen liittyy se, että se on toisella tavalla ruumiillista ja ihminen on läpikotaisen ruumiillinen. Myöskin se henkinen puoli on ruumiillista. Ja siinä mielessä niin myös taide, myöskin ne uudemmat immersiiviset teokset on osallistumista koko ruumiilla siihen tapahtumaan tai taidetapahtumaan tai kulttuuritapahtumaan tai,
tai sitten ihan mihin tahansa muuhun, vaikka uskonnolliseen tapahtumaan. Ja sitten toisaalta niin kun, vähän riippuu tietysti kontekstista, että mitä kulttuuri on, mutta että kulttuuri on myös kaikkea ihmisen tekemää. Että muun muassa talousjärjestelmä on kulttuuria, ja sekin liittyy ehkä tähän tämän päivän asiaan, että kulttuuri on iso elinkeino, jolla on erittäin isot taloudelliset vaikutukset ja laajat kerrannaisvaikutukset. Mutta miten on silti mahdollista, että juuri tämä elinkeino on sitten ottanut selkään eniten kaikista muista elinkeinoista nyt tämän korona-aikana? No mä luulen, että tässä on käynyt vähän niin, että vaivihkaa on ikään kuin huomaamatta tämä elinkeino on laajentunut niin isoksi, ja sitä jos ehkä nyt vasta tämän kriisin kautta on tullut esille se, että kuinka laaja toimiala taide ja kulttuuri on, ja sitten vielä laajempi, jos siihen lasketaan se koko tapahtuma-ala. Ja se on tapahtunut niin kuin pikkuhiljaa tässä tietysti koulutusjärjestelmän kehittymisen myötä. Ja se ehkä näkyy pääkaupunkiseudulla tietysti ehkä vahvimmin, mutta myös niin kuin esimerkiksi nyt nähdään, että Oulu on Euroopan kulttuuripääkaupunki, niin se on tapahtunut myös muualla Suomessa ja tulee tapahtumaan. Joo, mä annan Tuomalle nyt puheenvuoron. Mitkä syyt sun mielestä on johtanut siihen, että kulttuuriala on joutunut muita elinkeinoja enemmän nyt ottamaan selkään, kärsimään tässä? Joo, ensinnä vielä tuosta datasta, niin meillähän nyt Euroopan laajuinen aika tuore tutkimus, jossa todella on näin, että kulttuuriala on toisiksi suurin kärsijä, eli lentoala. Joka on vahvasti valtion tukemaa. Suurin ja tietysti hekin on kylläkin sitä mieltä, että se on niin kuin tosi isoissa vaikeuksissa, niin kuin onkin tietysti, eikä tarvitse asettaa vastakkain. Mutta lentomatkailu ja kulttuuri, ne on ne valtavimmat kärsijät. Tietenkin ne johtuu siitä luonteesta, näinhän on ollut kaikkialla Euroopassa. Teko tiettyinä aikoina, tietyissä paikoissa ihmisten kohtaamisia, siis semmoisiahan tapahtumat ovat, kun niitä pyritään rajoittamaan tässä taudissa, niin tietysti ne on ne suurimmat kärsijät, että se on niin kuin selvä. Mutta sitten tämä niin kuin mitä tässä niin kuin Paula vähän avasi, niin tässä mun mielestä me ollaan nyt niin kuin todella ison äärellä, että vähän vaivihkaisestikin tässä on tapahtunut niin kuin valtava rakennemuutos tässä koko niin kuin taiteen, kulttuurin, tapahtumien koko tämän niin kuin alalla, että jos meillä ollaan siirrytty tilanteeseen esimerkiksi freelancereiden osalta, että enää niin kuin pienempi joukko, selvästi pienempi joukko, sitä on kaikkialla Euroopassa on kiinnityksenä jossain laitoksella. Ja sitten meillä on freelancereiden kasvanut joukko. Sitten meidän sosiaaliturvajärjestelmä tunnistaa niin kuin yrittäjän ja sitten työntekijän, mutta ei välttämättä kauheasti niin kuin välimuotoja. Siitä se on edelleen tosi kankea. Se on niin kuin yksi kulma tätä. Sitten tämä toimialojen moninaisuus on toinen kulma tätä. Eli nyt kun perustettiin tapahtumateollisuus, niin siinähän ala itsekin, sekin pitää sanoa, ehkä ensimmäistä kertaa kunnolla, niin kuin tunnistaa, mutta ei ehkä vieläkään kunnolla, koska sitäkin kohtaahan tulee vähän sen, että siitä puuttuu vielä tätä ja tätä ja tätä. Eli, ja taisi olla jossain tilastossa, 29 toimialaa on niin kuin mukana tässä luovan talouden kokonaisuudessa. Mä luulen, että ala on myös itse alkanut hahmottaa, että mitä kaikkia eri toimijoita on tässä. Minusta tuntuu. Ja esimerkiksi tänään kun nähtiin, että sieltä kaikkien toimijoiden joukosta oli porukkaa, niin se oli yllättävää, että miten ala nyt vasta ruvennut hahmottamaan omia rakenteitaan. Poliitikoista puhumattakaan. Mutta miten se on mahdollista, että tämä epätasa-arvoinen kohtelu ei enää jatku syksynä ja myöhemmin? Miten te aiotte hoitaa sen? Tuoma ja Outi, te olette molemmat hallituspuolueissa. Tietenkin sen eteen on tehty koko ajan töitä ja joka ikinen päivä ja pitää tehdä entistä enemmän. Nyt tässä niin kuin iso kuva paranee tietenkin, kun siellä perustasolla kiihtymisvaiheessa nyt päästään tapahtumaan. Mähän johdin itse sitä tapahtumaryhmää, joka marraskuusta asti on tehnyt tätä työtä. Ja nyt sen mukaisesti perustasolla ja kiihtymisvaiheella päästään sitten tapahtumien järjestämään ilman henkilömäärärajoituksia. No tietenkin kaikista paras tilanne olisi se, että meillä ei enää tulisi koronaa syksyllä. Että ei tulisi enää kolmatta tai neljättä aaltoa moneksi, kun se nyt sitten lasketaankin. Että tämä tauti nyt kertakaikkisesti saataisiin näillä rokotuksilla nyt hoidettua. Ja mun mielestä tällä hetkellä näyttää paremmalta, näyttää hyvältä, mutta aina pikkusen pitää kuitenkin olla sitä huolta siellä, että nyt esimerkiksi tämä Intian variantti on hidastanut vaikkapa Briteissä. Että pidetään eräällä tavalla mallimaana, kun siellä on rokotukset tehdään nopeasti, niin se on hidastanut exittiä siellä ja he näkevät siinä vähän uhkaa. Joo. Onko sulla
takataskussa jo joitakin sellaisia asioita, joita sä lähdet ajamaan nyt yhdessä ministeri Kurvisen kanssa? Joo, on meillä takataskussa iso asia, eli kulttuurin tulevaisuustyö, johon ministeri vähän tänään portailla viittasikin, niin ollaan niin polkaisemassa liikkeelle isosti. Siitä on vähän suunnitelmia olemassa, joita sitten ihan lähiaikoina ministeri pääsisi esittelemään, että se on nyt se iso sateenvarjo, jonka alle pitäisi kytkeä ajattelua tästä rakennemuutoksesta, tästä sosiaaliturva-asiasta, tutkittua tietoa tästä kriisistä, mitä siitä voidaan oppia. Nyt meillä on tulossa myös rahoitusta sitten EU-elpymisvälineellä. Halutaan uudistaa esimerkiksi kulttuurialaa, miten sitä käytetään, mikä on seuraavan vaalikauden pohja ja sitten luoda vähän pitempääkin kulttuurin näkymää, että se on nyt se kaikista isoin asia. Joo, katsotaan miten ne sitten toteutuu. Entäs Paula, no, mitä sä sanot tähän samaan kysymykseen noin opposition edustajana? Joo, mä sanon ensiksikin sen, että miten tämä pääsi käymään näin, niin tässä on hyvin maalattu ja kuvattu sitä, että miten tässä pääsi käymään näin, mutta kyllähän yksi, siis jos ei mitään muuta hyvää tästä koronasta nyt ole, niin on se, että kulttuurin merkitys on huomattu ja just nämä rakenneongelmat ja nämä itsekin, niin kuin sanot, että itsekin on nyt siitä kulttuurialan toimijat huomannut, mutta nyt on tullut se merkitys, että mikä merkitys tällä niin kuin kansantaloudelle, mutta myöskin kansan sivistykselle, se on mun mielestä noussut. Mutta sillähän ei kovin kauan eletä, koska sille ei makseta laskuja eikä kaurapuuroa keitetä sillä arvostuksella tai merkityksen huomaamisella. Mutta yksi syy mun mielestä on se, että ei ole ymmärretty niin kuin sitä ansaitalogiikkaa, mikä näillä toimijoilla on, että mistä puroista ne tulee ne rahat. Nyt tämä on paljastanut myöskin sen, minkä kyllä väitän, että olen itse tiennyt silloin aikoinansa, kun luovien alojen sosiaaliturvahankkeen käynnistin ja siitä tehtiin muutoksia, niin väitän, että se sellainen sosiaaliturvaongelmatiikka on myöskin tullut nyt esille tässä. Nyt on tämä niin kuin, ja se just se, että tällaisen niin kuin ymmärtäminen, tällaisen yrittäjämäisen toiminnan ja tämä elinkeinoelämän toiminnan, mistä Paula Kaima puhui, että miten se on laajentunut. Ja sitä väitän, että hallitus ei ole ymmärtänyt hyvissä ajoin. Anteeksi, kun sanon näin. Mä tiedän, että Tuomo Puumala on tehnyt hyvää työtä nimenomaan tämän niin kuin terveysturvallisten tapahtumien kriteerien laatimisessa, mutta niin kuin itsekin sanot, marraskuussa, eikä ne ole vieläkään päässyt niin kuin käyntiin. Ja sitten just nämä tällaiset niin kuin exit-strategia, se oli alkuvuodesta, niin nyt pitäisi niin kuin laittaa liikkeelle tukimuodot, mutta sitten, jota onkin, sitten on nämä, että saadaan avattua näitä tapahtumia, ja sitten tämä tulevaisuustyö, joka on erittäin tärkeä. Meidän pitää mennä nyt jo eteenpäin. Ja sitten täytyy sanoa, että nehän on nämä tukimuodot on vaan tekohengitystä, kun meidän pitää saada tämä kulttuuri ja maa auki. Outille aina nyt puheenvuoro ja sitten Paula. Joo, tässä oli jo kaksi kysymystä, että se ensimmäinen, että miksi niin, mitkä on ne syyt, että näin huonosti. Ja miten aiot toimia niin, että tämä epätasa-arvoinen tilanne ei tule jatkumaan? No niin, no kyllä mä itse ajattelen niin, että Suomi ei ollut valmis siihen, että tuli tämmöinen maailmanlaajuinen pandemia. Että meillä ei ollut sellaista lainsäädäntöä, ja siihen on kokoomus ihan yhtä lailla syyllinen, että ei ollut sellaista lainsäädäntöä. Mutta mitä voi tehdä sitä lainsäädäntöä? Kyllä puolestoista vuodessa kerkiä. Kyllä toki, sitä on joo, viety eteenpäin, mutta mä olen ihan samaa mieltä siitä, että olisi pitänyt heti silloin ymmärtää, kun pandemia tuli, että se ei ole nopeasti ohi ja tulee olemaan vaikea. Ja olisi pitänyt ymmärtää, että pitää ottaa monenlaisia keinoja käyttöön, niin tartuntalaki paikallisesti kuin sitten niin kuin valtion toimeenpanemia rajoituksia. Mut että kaikki tietysti niin kuin jossittelu on myöhäistä, mutta että olen sitä mieltä, että nyt se, mikä pitäisi niin kuin ymmärtää, on se, että paikallisella tasolla voidaan tehdä sellaisia päätöksiä, jotka avaa tapahtumatuotantoa ja kulttuuritapahtumia, kulttuuripalveluita niin kuin mahdollisimman nopeasti yleisölle. Ja siinä täytyy kuunnella paremmin kulttuurialan toimijoita. Et sitä mä oon itse pitänyt tosi valitettavana, että vaikka opetus- ja kulttuuriministeriössä on ollut tämä työryhmä, johon Tuomo viittasi, että siellä on ollut kulttuurialan ihmisiä mukana tekemässä näitä niin kuin turvallisten tapahtumien suosituksia, niitä ei sitten kuitenkaan jostain syystä uskallettu tai osattu siellä paikallistasolla avien kanssa neuvotellen ottaa käyttöön. Et se on mun mielestä ainakin yksi sellainen, mikä konkreettisesti nyt voidaan tehdä jatkossa paremmin. Eli avit on ollut tulppana tässä? Ehkä on ollut, että et
No mä itse siis tarkastusvaliokunnan puheenjohtaja on sitä mieltä, että meidän pitäisi tehdä ihan selvitys siitä, että mikä kaikki tässä niin kuin koronan johtamisessa on mennyt pieleen, kuka on antanut ohjeita kenellekin, kenen olisi pitänyt tehdä niin kuin nopeammin itsenäisiä ratkaisuja ja niin edelleen. Että mun mielestä tilanne on siis se, että meistä ei varmaan kukaan tiedä, että mikä kaikki on mennyt pieleen, mutta että tästä voidaan oppia. Ja tästä ehdottomasti opitaan. Puolella selvittää. Paula, sulla oli... Joo, eli siis mun mielestä olisi tosi tärkeää nimenomaan saada siis alat auki niin nopeasti kuin mahdollista ja oppia elämään tämän koronan kanssa ja hyödyntää sitten niitä eri selvityksiä, mitä on tehty. Että yksi, mikä on myös ehkä ollut ongelma, niin ei ole havaittu sitä tai ei ole ymmärretty, mikä tämä taide- ja kulttuuriala on. Siellä on aivan valtava diversiteetti, erinäköisiä, eri kokoisia, erinäisissä tiloissa olevia tapahtumia, joista... Suurta osaa voidaan niin kuin turvallisesti järjestää. Et siellä on yhden hengen esityksistä, tai yksi esiintyjä, niin 10 000 erilaisia festivaaleja, joissa ihmiset seisoo ja on ihan vierekkäin. Mutta siis on mahdollista toimia turvallisesti, terveysturvallisesti näissä tapahtumissa. Joo, ja kulttuurialan saada auki. Koko ajan on toistanut. Ja sitten hei, yksi asia pitää sanoa vielä, että mun mielestä se on ollut erikoista, että kuitenkin kun puhuttiin lentoliikenteestä, niin koko tämän korona-ajan on voinut istua lentokoneessa jonkun toisen ihmisen ihan vieressä maskin kanssa, joo, suoraan eteenpäin katsoen. Joo, tähän ja moneen muuhun tilanteeseen kulttuuriala on verrannut omaa tilannetta, jossa kaikki tämmöiset turvavälit on otettu kiltisti huomioon ja toteutettu. Olavi, miltä se vaikuttaa, jos syksyllä on taas tämä tilanne, että meillä on ne 2 metrin turvavälit sisätiloissa? No mä huomaan, että mä vastaan eka tuohon aikaisempaan kysymykseen, tai mitä mä oon kuunnellut teidän puheenvuoroja. Kiitos niistä, mutta mun on siis tosi vaikea ymmärtää ja hyväksyä sitä, että miten tässä on kestänyt näin kauan näiden niin kuin toimivien tukijärjestelmien rakentamisessa. Tanskasta uutisoitiin jo maaliskuussa 2020 niin kuin poikkeuksellisen massiivisesta tukipaketista. Tanska myös myönsi viime vuoden aikana melkein 500 miljardia euroa kulttuurille. Ja suurin osa tästä jo kevään ja kesän aikana. Niin siis eihän tässä ole mistään muusta kyse kuin poliittisesta tahtotilasta. Tämä asia on niin kuin harvinaista. Tämä on niin yksinkertainen asia, että mun 7-vuotias tytärkin ymmärtää tämän. Siitä on kyse, että sitä poliittista tahtoa sitä joko on tai sitten sitä ei ole. Ja siellä on, teillä on virkamiehiä ja teillä on satoja virkamiehiä, jotka työskentelee 7 tuntia päivässä, eli 35 tuntia viikossa, 2 viikossa 70 tuntia. Näitä on satoja, siellä sitä asiantuntemista, todella skarppeja virkamiehiä. Kyllä tämmöinen systeemi olisi saatu viikossa kasaan. Tätä mä en ymmärrä. Joo, mä oon samaa mieltä, että kyllä mitta on nyt täysi. Näitä selittelyjä on kuultu ja nyt odotetaan tekoja. Mennään eteenpäin. Saanko tähän kommentoida? No, kommentoi. Kommentoisin ensin, että meidän virkamiehet on tehnyt enemmän töitä kuin 7 tuntia päivässä tämän pandemian aikana. Aivan varmasti. Ne on tehnyt... Te olette tehnyt varmaan 15 tuntia päivää. Mä kunnioitan siitä paljon. Joo. Ne on tehnyt tosi hurjasti töitä. Mitä suuremmalla syyllä? Ja vähän sanoisin kuitenkin niin, että ei ole ihan niin, että ei mitään olisi ollut. Että tämä tukipaketti taitaa nyt järjestyksessään 4. ja Taiken tukipaketti on 5., joka lähtee sitten... Ne on auttamattomasti sitten... liian myöhässä. Ei me tarvita niitä rahoja enää. Ai niinkö? Mä rohkenen epäillä. No, se oli karrikoidusti sanottu, mutta ne tuet on tulossa. Siihen niitä Taiken myöntämiä tukia en ole vieläkään tullut niitä tarvitseville. Ne tulee siis silloin, kun tapahtumat on auki ja liksat taas juokseen. Mun mielestä tässä tilanteessa, jos puheenjohtaja sallii, niin jos tätä katsotaan, niin on tosi tärkeää, että me niin kuin puhutaan faktoja, koska nyt ala saa rahan, niin tosi tärkeää niin kuin tietää siitä, että mun mielestä asioita pitäisi perustua niin kuin tutkittuun tietoon ja faktoihin, niin sitten on niin kuin helpompi toimia. Jos me annetaan mielikuville valta, niin sitten peli on menetetty. No, ja sen takia, saanko mä sanoa faktoja? No ihan lyhyesti, mennään sitten eteenpäin. Joo. Eli tosiaan Taiken haut, niin huomenna tulee rahaa ensimmäisille tai päätöksiä ensimmäisten osalta. Nyt on kesäkuu 2021. Hyvin harvoin etukäteen voidaan menetyksiä antaa, että kyllä ne ihan kaikissa kustannustuessa ihan sinne teollisille firmoillekin, niin kyllä ne yleensä aina jälkikäteen ne kustannukset annetaan. Ei niitä etukäteen ole sinnekään annettu. Kyllä se Tanskassa mutta ja Norjassa onnistuu. Mutta siitä mä oon samaa mieltä, että tietenkin aina voisi olla enemmän ja paremmin ja varmasti on paljon epäonnistumisia,
Mutta että nythän meillä on esimerkiksi Taikella freelancereille tosi iso potti, josta ensimmäinen osa lähtee nyt tosiaan maksuun. Ja se on hyvä. Ja kiitos. Kiitos. Tätä asiaa... Faktat olisi kauhean tärkeitä aina keskustelussa. Se auttaisi alaa hirveän paljon. Joo. Ja tätä asiaa voi tietysti nyt käännellä ja väännellä vaikka kuinka, mutta ja näihin kompensaatioasioihin, kun mennään, niin mennään niin sitten kuitenkin siihen detaljitasoon, josta mä halusin pysyä vähän etäämpänä. Siinä varmaan me kaikki ollaan yhtä mieltä, että tämä korona-aalto on nyt huuttanut näkyviin jotakin semmoista olennaista uutta ymmärrystä meidän kulttuuritukirakenteesta. Ja on tullut näkyviin sellaista ajattelua, että okei, se saattaa olla vanhakantainen, saattaa tarvita remonttia. Ja perustuu johonkin ajatteluun, joka tulee jostain 70-luvulta. Mutta nyt mennäänpäs vieläkin vanhempaan aikaan hetkeksi. Ole hyvä. Harjoituksissa tämä toimii. Se, mikä helposti unohtuu, on siis se, että tämä on 150 vuotta vanha ja valtio vielä nuorempi, 100 vuotta. Mutta silti olemme todellakin päässeet unohtamaan sen, että tämä on kulttuurin varrella rakennettu. Nimittäin silloin muinoin 1800-luvun puolessa välissä, kun nämä 10 herraa, Snellman, Lönnrot, Castrén, mitä oli, Ruunenväli lähti tätä miettimään, niin silloin kun idän suunnassa herättiin ja tämä karhu kääntyi kaupungissaan, niin se ensimmäinen huomio oli se, että meillähän ei ollut mitään panna vastaan. Ja silloin kun ne mietti vielä toisen kerran, että mitä heillä olisi, niin tuli mieleen ainoastaan yksi asia. Täällä Suomessa meillä on outo kieli ja kieromieli. Nämä herrat siis ei osannut suomea, että sen ymmärtää hyvin, että se kieli tuntuu oudolta. Ne sitten lähti rakentamaan tätä ja sillä ajatuksella, että nyt täytyy saada kulttuuri aikaiseksi. Ja eri osa-alueet hoitivat eri henkilöt, mutta se pääprojekti oli kuitenkin se, mitä Suomi lopulta ja loppujen lopuksi, ja vieläkin on, yksi iso pedagoginen hanke, joka alkoi silloin ja jatkuu edelleen. Me eletään isossa koulussa. Hyvässä ja pahassa. Ja kouluhan yrittää jollain tavalla nimenomaan välittää meille kaikille sen kulttuurin, joka kannattelee tätä. Ja kannattaa pitää mielessä, koska mitään, jos nyt käy niin, että kulttuuri ajetaan alas, niin edelleenkään meillä ei ole yhtään mitään. Ilman kulttuuria, ilman taidetta ei ole mitään maassa, joka alun perin on rakennettu nimenomaan kulttuurin ja taiteen varaan. Sitä kautta on luotu tämä identiteetti ja tälle maalle on myöskin kehitetty tämä kuuluisa, jos käyttää sitä sanaa brändi. Ja ilman sitä brändiä meillä ei ole mitään. Niin, onko vika sittenkin siinä meidän ajattelussa, joka sitten heijastuu tämmöisenä niin kuin epäkohtina lainsäädännössä, että pitääkö paikkaansa Tuomo Puumala sellainen väite, että Suomesta on nyt tullut sellainen insinöörien luvattu maa, jossa kaikki mikä on mitattavissa tai just tieteen ja tutkimuksen keinoin jotenkin hallittavissa ymmärretään, mutta sitten kulttuuri nähdään edelleen tämmöisenä syöttöporsaana, jolle kadetaan apurahoja ja jonka vikinäkin kuulostaa kiusalliselta, lopetettava ennen joulua. Mä yritin ennen tätä tilaisuutta tarkistaa, että minä vuonna ensimmäisen kerran Euroopan unioni yritti niin kuin määritellä luovia aloja. En saanut sitä vuotta, mutta tiedän, että on tehty siis Euroopan unionin alueella jo tosi monta yritystä, jossa on yritetty määritellä niin kuin tämä ala ja tunnistaa tämä rakennemuutos, mitä on tapahtunut. Mutta se ei ole onnistunut vielä, siis Euroopassakaan. Et nyt mä vähän laajentaisin keskustelua, että Suomi, kyllä, ja se on meille kaikille rakkain ja tärkein.
mutta että mä luulen, että me joudutaan vähän niin kuin Euroopan laajuisestikin tässä toimimaan, niin kuin, että tämä pitäisi niin kuin Euroopan tasollakin niin kuin päästä tässä asiassa eteenpäin. Se on jotakin askelia, mutta ei sitä ratkaisevaa. Ja tosiaan maailma ympärillä on muuttunut, freelancerit kiinteet, ja sitten toisaalta se on muuttunut sen osalta, että tämä ala on niin kuin levittäytynyt todella monelle toimialalle, ja sen niin kuin tukitoiminnoista niin kuin puhumattakaan. Ja tähän maailman aikaan sit meidän pitäisi niin kuin nämä kuitenkin kaikki yhteiskunnat, Suomikin, vaikka se on maailman paras monella mittarilla, niin on kuitenkin paljon kankeuksia siellä. Ja nyt meidän pitäisi niin kuin saada vetreytettyä tämä kroppa niin kuin ihan uuteen vireeseen, tämä Suomen, niin kuin, Suomen olemus. Ja sen pitäisi tulla joustavuutta ihan kauheasti. Ja se on, sitähän tehdäänkin, se on tämä sotu-uudistus, sosiaaliturvajärjestelmän uudistus. Se on tietenkin aika pitkissä puissa. Että kyllä mä ajattelen, että niin kuin nopeampia ratkaisuja, koska tämä muutos on ollut niin nopea, tarvitaan tähän järjestelmään. Ja tämä on nyt se tulevaisuustyö, joka ollaan polkaisemassa käyntiin. Niin tämä on yksi iso ja tärkeä osa sitä. Niin, Paula oli puheenvuoro. Näetkö sinäkin kulttuuritalossa tulevaisuuden muutosvoimana? No hehkutatko sä sen mahdollisuuksia? Kyllä, ehdottomasti, mutta mä näen, että kulttuuri on nyt jo muutosvoima, jos me vaan osataan se nähdä. Ja me ollaan varmaan pidetty vähän sitä niin kuin itsestäänselvyytenä, ja eikä ole niin kuin huomattu sitä, just niin kuin mä puhuin tuosta, että miten se muutos on tapahtunut, ja niin kuin itsekin sanoit, että ei ala itsekään ole todennut, mutta kyllä mä nyt vielä olen sitä mieltä, että meidän on nyt niin kuin, meidän pitää totta kai mennä tulevaisuuteen ja katsoa, mitä voidaan tehdä, koska kaatunutta maitoa on nyt turha itkeä. Mutta se on ihan turha puhua sellaisista, että nyt tehdään hankkeita ja strategioita ja mietitään, vaan nyt pitäisi tulla konkreettista apua, joka olisi pitänyt tulla jo 1,5 vuotta sitten. Tässähän kävi sillä tavalla, että yrittäjillä, siis kun puhutaan nyt niin kuin yksinyrittäjistä ja yksityisyrittäjistä ja yleensä näistä, tuli nämä yritystuet. Siinähän kävi sama juttu, mitä kulttuuritoimijoille tapahtui nyt loppuvuodesta, että laitettiin Business Finlandin kautta ne tuet, ja ne ei soveltunutkaan se työkalu. Ja kun mä kysyin sitä, niin mulle sanottiin, että kun ei ole kuin Business Finlandin työkalu, mutta kun se ei soveltunut kaikille yrityksille, mutta sitä vaan käytettiin. Ja mä oon terveydenhuoltoalalta ja tottunut siihen, että jos ei ole jotain instrumenttia, niin sitten muutethan instrumentteja ja tehdään uusi. Eihän se nyt silmäkirurgikaan rupea moottorisahalla leikkaamaan, vaikka sillä olisi se siellä liiveris. Se hankkii uuden työkalun, että se saa leikattua. No nyt on sitten valitettavasti, Paula, mä tiedän, että sä oot aivan super taitava ja pyrit auttamaan, mutta nythän on nimenomaan kulttuuritoimijoiden rahat jaetaan sen taiken instrumentin avulla, ja se ei taas sovellu kaikkeen. Että nyt pitäisi niin kuin muistaa se, että jos meillä on olemassa olevia instrumentteja, joilla jaetaan jotain rahaa, se ei sovellu tähän tilanteeseen. Ja nyt pitää muuttaa instrumentteja, nyt pitää miettiä sitä exit-strategiaa uusiksi, nyt pitää miettiä näitä tukimuotoja kaiken kaikkiaan. Ja me olemme myöhässä. Ja nyt on aivan turha jankuttaa siitä, että mitä on tehty, vaan miettiä, mitä me tehdään nyt. Ja tehdä. Outi. Mä oon tosta ihan samaa mieltä, ja mä toivoisin, että nämä puheet kulttuurin puolesta niin jatkuisi eduskunnassa vielä niin kuin tulevilla kausilla, että ei meitä niin ilman muuta ja niin kuin eduskunnassa edellisessä. No ei todella ole. Sivistysvaliokunta on tästä jankuttanut vuoden niin, ja ei ole tullut mennyt jakeluun. Joo, ja en ole aikaisemmilla kausilla kuullut ihan hirveän paljon kulttuurimyönteisiä puheenvuoroja muun muassa kokoomuksen suunnalta. Ja sitten on pakko sanoa vielä tämä, että Suomessa kulttuuri ei elä ilman julkista tukea. Ja mitä enemmän kokoomuksessa puhutaan niin kuin julkisen talouden pienentämisen puolesta, niin sitä huonommin menee koulutuksella ja kulttuurilla ja sivistyksellä. Että on ymmärrettävä myös, että niin kuin julkinen sektori on hirvittävän tärkeä toimia siinä, että meillä niin kuin tulee kulttuurin ymmärtäjiä. Mutta sitä rahaa pitää tulla Suomessa jostakin, ja se on taas sitten yritystoiminta. Voitko olla hetken keskeltä, kyllä, että kun kyllä puhun. Jos Heikki kysyy, että mitä pitää tehdä, jotta selvitään tästä pandemiasta, niin mun mielestä pitää tehdä niin kuin Kulta ry on hyvässä selvityksessään esittänyt, että pitää niin kuin nyt hoitaa tämän pandemian niin kuin seuraukset, mikä tarkoittaa nimenomaan muun muassa suoria tukia taiteen ja kulttuurin tekijöille. Ja sitten pitää lisätä niitä panostuksia esimerkiksi kunnissa, jotka nyt jo niin kuin rahoittaa enemmän kulttuuria kuin valtio. Ja sitten pitää myöskin tehdä sit sellainen pitkän aikavälin suunnitelma, että miten tulevaisuudessa kulttuuria rahoitetaan. Et mun täytyy sanoa, että mä oon ollut ainoita kansanedustajia eduskunnassa, joka on vuosia puhunut siitä, että veikkausvoittovarat tulevat vähenemään radikaalisti ja sille systeemille on jotakin tehtävä.
viime kaudella sain tehdä niin kuin monia kirjallisia kysymyksiä tästä, ja muun muassa Tuomo Puumalan puolue aina vastasi, että tämä ei ole meidän asiamme, vaan seuraavan hallituksen asia. Ja nyt on siis vaikeamassa ihmetellään, että mitä tehdään, kun arpajaisvoittolaki vie kulttuuritoimijoilta määrärahoja. Olisi pitänyt hoitaa aikaisemmin, olisi pitänyt olla hereillä aikaisemmin. Ja sanon tämän nyt teille molemmille suurten puolueiden edustajille. Hyvä, että nyt olette kulttuuripuolesta puhumassa, mutta olisin kaivannut tätä tukea paljon aikaisemmin. Mitä puhutaan, jos puhutaan investoinnista, niin mitä tulee näihin Tuomon kuuluttamiin faktoihin, niin kyllähän Euroopan laajuisesti kulttuuri on kasvavin ala, luova ala on kasvavin ala. Niin, eikö nyt juuri kannattaisi tässäkin tilanteessa panna se euro poikimaan, eli investoida kulttuuriin? Sen sijaan me ehkä kuunnellaan vähän niin kuin vanhoilla korvilla kaikkia muita aloja ja jatketaan yritystukien automaatiota selvästi aloille, jossa ei ole tulevaisuuden näkymiä. Outi. No kyllä nimenomaan, että Suomessahan on vuosikausia yritetty tehdä esimerkiksi tätä veropoliittista reformia ja me vihreät ollaan puhuttu sen puolesta, että pitäisi tukea nimenomaan niitä aloja, jotka kaikkein vähiten kuluttaa luonnonvaroja ja saastuttaa, ja pitäisi panostaa sen sijaan tämmöisiin luoviin aloihin, jotka työllistää ihmisiä ja on tulevaisuuden aloja, ja jotka on niin kuin tuottavia. Et sen takiahan Suomessa niin kuin pitäisi nimenomaan panostaa koulutukseen, koska koulutus lisää työn tuottavuutta, ja sillä rahalla voidaan sitten tehdä hyviä asioita. Et eihän meillä niin kuin, siis talous ei ole olemassa ikään kuin sitä itseään varten, tai kulttuuri ei ole olemassa taloutta varten, vaan talous on olemassa kulttuuria varten, jotta saadaan niin kuin hyvinvointia. Ja sitten jos katsotaan vaikka kuntia, mitä kunnissa pitäisi nyt tehdä, kun kohtaan kuntavaalit, niin kaupungit ja kunnathan on vetovoimaisia. Joo, mennään siihen myöhemmin kuntapolitiikkaan, mutta Paulolla oli ensin kommentti ja sitten Olavi. Joo, ehkä siitä, että mitä tulisi tehdä, niin kyllä se fakta on se, että meidän taiteen ja kulttuurin tukijärjestelmä on jäänyt 70-luvulle, ja sitä kuvaa myös se kieli, mistä, miten taiteesta ja kulttuurista puhutaan. Eli puhutaan apurahoista, ja maksetaan ihmisille, korkeakoulutetuille ihmisille apurahoilla, joka ei ole niin yhdenvertaista muiden palkansaajien kanssa. Puhutaan avustuksista, kun muilla sektoreilla puhutaan rahoittamisesta ja investoinneista, niin kuin panostamisesta johonkin, jonka avulla syntyy muuta rahaa, jolla myöskin sitten maksetaan niitä palkkoja ihmisille. Ja olin tähän vaan päälle sanomassa anteeksi, että on syntynyt sellainen mielikuva myös kulttuurista, että se tuki on pelkkää avustusta, niin kuin syöttöporsas, jolle annetaan apurahoja. Joo, ja sitten mä haluan sanoa vielä siis sen, että julkinen taide ja kulttuuri tarvitsee sitä julkista rahaa, mutta se on perusrahoitusta, jonka avulla voidaan hankkia muuta rahoitusta. Ja esimerkiksi kansainvälinen suomalainen taide ja kulttuuri ei pysty hyödyntämään riittävästi eurooppalaista rahoitusta ja muuta niin kuin rahoitusta, koska tämä rakenne on jäykkä. Olaville vielä yksi kommentti, sitten mennään eteenpäin. Kun puhuttiin tästä niin kuin panostamisesta, kulttuurin panostamisesta ja sijoittamisesta ja siitä, että pannaan se poikimaan. Niin tässä mä palaisin vielä siihen, mitä mä alussa puheenvuorossani, ensimmäisessä puheenvuorossani sanoin, niin nimenomaan tämä kulttuurin tuottavuus, kun puhutaan kulttuurin ja taiteen tuottavuudesta, niin meidän pitäisi siinä yhteydessä puhua siitä tuottavuudesta myös jonain muunakin kuin jonkun viivan alle jäävänä niin kuin tämmöisenä ikään kuin taloudellisena tuottavuutena, esimerkiksi henkisen hyvinvoinnin lisääntymisenä, sellaisen pääoman lisääntymisenä. Mutta siinä on se ongelma, että sitä, millä me sitä mitataan. Me voidaan esimerkiksi tehdä niin, että verrataan sitä muihin Pohjoismaihin. Mikko, jos laittaisit sinne. Eli voidaan samalla vähän palauttaa keskustelua maan pinnalle, koska kyllä se on niin, että verrattuna muihin Pohjoismaihin, niin Suomi on jäämässä jälkeen just tässä luoviin aloihin investoinnissa tai tuessa. Ja tässä me nähdään, että luovien alojen osuus on 3,3% meidän bruttokansantuotteesta, ja Ruotsi investoi suunnattomasti paljon enemmän ja pistää rahaa poikimaan. Ja jos otetaan vielä lisää
informaatiota. Tässä on siis luovan työntekijät ja yrittäjät Lyhty kerännyt tilastoja. Ja nämä löytyy kyllä Lyhty-projektin sivulta, jos joku haluaa tarkemmin tutkia. Nyt ainakin tiistaisten lausuntojen perusteella niin vaikuttaa siltä, että meillä on uusi kulttuuriministeri, joka ainakin ymmärtää kulttuurin taloudellisen arvon ja siihen sijoittamiseen. Kurvinenhan ehätti vertaamaan Suomen ja Ruotsin välistä tilannetta ja piti Ruotsin käytäntöjä esimerkillisesti. Mä ainakin ymmärsin näin. Onko Kurviselle jo viety näitä samoja tilastoja, näitä lukuja heti pestinsä aluksi vai miten hän on vihkiytynyt omaan työhönsä? Joo, on ilman muuta, että on juuri näin, kun Heikki toteat, että pitää tätä tärkeänä. Sitten vaikka mä haluaisin kuitenkin sen nyt sanoa tässä, mikä musta ei ole vielä ollut niin kuin esillä kauheasti. Että me puhutaan kulttuurista, niin ymmärrämmehän tietenkin kaikki samalla lailla, että puhumme kymmenistä eri asioista. Että yksi kulma on tämä, mitä tässä puhuttiin, tuottavuus, kasvu ja potentiaali. Sitten kulttuurilla on itseisarvo, jota pitää puolustaa niin kuin demokratiaa, niin aina ja uupumatta yhä uudelleen ja uudelleen. On semmoista, jolla ei ole taloudellista niin kuin tarkoitusta jotenkin laajentaa kansakuntaa. Ja se on varmasti sitä, mitä myös Olavi tässä muistutteli niin kuin ihan samasta asiasta. Minusta ihan oikein. Kun me ollaan pidetty pyöreän pöydän tilaisuuksia, sanon vielä tämän, koko tämän kriisin ajan kulttuurikentän kanssa, niin se kattaus on 60 tahoa, siis siellä on 60 tahoa keskusjärjestötahoa koolla, keskusjärjestötyyppistä tahoa koolla. Ja se on hyvin moniääninen joukko. Eli ei ole mitään niin kuin yksiäänistä kulttuuria olemassa, vaan on valtava moniääninen joukko, jonka tarkoitukset on myöskin niin kuin erilaisia esimerkiksi kaupallisen potentiaalin suhteen. Minusta tämäkin on hyvä tässä keskustelusta tunnistaa. Olavi, uskotko sä, että me täällä Suomessa saadaan muut Pohjoismaat vielä kiinni vai? Jäämmekö jatkuvasti jälkeen? No jälleen kerran kysymys on siitä tahdosta, poliittisesta tahdosta, että löytyykö sitä tulevina vuosina ja tulevina vuosikymmeninä, että tunnetusti on helppoa puhua, lausua kauniita sanoja, esimerkiksi nyt sitten kulttuurista, mutta sit valitettavasti harmillisen usein on jäänyt sellainen kuilu niiden sanojen ja tekojen välille, että ne ei ole ollut ihan niin kuin korreloinut toistensa kanssa, että tässä on niin kuin, tässä on se yksi iso tekijä, että onko poliittista tahtoa ja onko halua ruveta toteuttamaan, tekemään niitä sanoja lihaksi. Niin, Paula ja sitten Olli. Joo, kiitos. Se on mun mielestä tärkeää nyt, että me mietitään, että mikä tässä meni pieleen ja yritetään oppia siitä. Ja myöskin sitten, kun mietitään tällaista niin kuin elvytysohjelmaa ja tällainen tulevaisuustyö aloittaa, niin siihen pitää ottaa kaikki eduskuntaryhmät, koska tämähän on vähän sama juttu kuin aikoinaan se aloitettiin liikennepoliittinen suunnitelma, ja se tehtiin 12 vuodelle siitä syystä, että siinä, ja sen aikana kerkeä olla monet puolueet hallituksessa, niin se pitää tehdä tällainen pitkäjänteinen ja ottaa kaikki mukaan, mutta siihen pitää ottaa myöskin alan toimijat nyt mukaan. Tässähän on paljastunut paljon sellaista, että päättäjät ei ole tiennyt joitain asioita, jotka olisi ollut hyvä tietää siinä heti, ja eikä oikein niin kuin uskottu varmastikaan, koska tämä meni niin hitaasti. Mutta nyt kun on niin kuin tajuttu se, että tässä pitää olla alan ihmiset mukana, sitten tässä pitää olla kaikki eduskuntapuolueet mukana. Tämä on pitkäkestoinen suunnitelma, tämä elvytysohjelma ja kulttuurin ylösnosto,
me voimme jopa päästä parempaan tilanteeseen kuin ennen koronaa, jos me teemme tämän nyt oikein. Mutta eihän sitä nyt mitään Iisakin kirkkoa kannata tehdä, se pitää polkaista heti käyntiin, kun me tullaan syksyllä tähän ja vaikka nyt heti sovitaan se, että ja Tuomo Puumala, joka on, tiedän, että olet tämän kannalla, niin se pitää polkaista heti käyntiin ja ei tässä nyt kannata odotella, nyt pitäisi niin kuin luoda sitä toivoa tälle, mutta ensisijaisesti pitää saada Suomi auki. Ensin pitää saada exit ja sitten pitää saada ne tukimuodot ja se on sitä tekohengitystä ja sen tähden pitää saada tällainen pitkäkestoinen teo. Kyllä, kyllä. Mutta sanois vielä tiivistetysti, että mitä sä tarkoitat sillä, mitä pitäisi polkaista käyntiin? Pitää polkaista käyntiin tällainen elvytys, kulttuurin elvytysohjelma, joka lähtee siitä tällaista niin kuin toimenpiteistä, mitä tehdään. Ja kaikkihan ei pysty tekemään heti, koska tämä korona on vielä. Meidän pitää muistaa se, että korona on vakava sairaus. Meille tulee just näitä variantteja aika paljon tällä hetkellä, kun meillä valitettavasti satamat vuotaa. Eli tämä on niin kuin iso juttu, että me saadaan pidettyä nimenomaan nämä tauti pois täältä ja me saadaan pidettyä tämä terveys turvallisena, mutta hiljalleen avata. Ja kyllähän se on epäoikeudenmukaisesti kohdellut nämä rajoitukset nimenomaan kulttuurialaa. Tässä pitää katsoa tätä kokonaisuutta ja samanaikaisesti luodata tulevaisuuteen vientimahdollisuudet ja kaikki nämä niin kuin sen tuotteistamisen ja niin edelleen. Ja pitää yllä myöskin sitten sitä itseisarvoa. Joo, havaintoja, jotka kaikki meistä varmasti jakaa ja aika lailla itsestäänselvyyksiä myös olti. Joo, kiitos. Musta se oli hienoa, kun tuolla mittatäysi mielenosoituksessa niin perussuomalaisten edustaja, joka oli ottamassa sitä adressia vastaan, niin sanoi, että tarvitaan nyt tämmöistä laajaa rintamaa. Ja se oli musta tosi hienoa, että perussuomalaisten edustaja sanoi sen, koska he nyt johtaa näitä galluppia, niin kuin hyvin tiedämme tässä poliitikkoina. Ja sitten mitä tulee tähän, että tarvitaan laaja rintama, jotta saadaan kulttuuri ylös, niin tosi hienoa kuulla, että Paula olet tätä mieltä. Mä oon ollut aina. Että hienoa. Näinhän me saatiin lainauskorvaukset pohjoismaiselle tasolle. Eli eiköhän laitetaan nyt semmoinen yhteinen eduskuntaryhmien paperi, että sitoudutaan tähän tavoitteeseen, että kulttuurin osuus bruttokansantuotteesta vähintään 1%. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se on vähän ristiriidassa tämän kokoomuksen ajaman tavoitteen kanssa, että leikataan julkista taloutta. Mutta että jos peruutatte siitä, niin varmaan tämäkin tavoite on sitten mahdollinen. Ja on se myös ristiriidassa tämän puoliväliriihen päätösten kanssa. Koska jos saan jatkaa vielä sen verran, niin mä olin tekemässä näitä hallitusohjelmakirjauksia, ja jos en olisi taistellut sitä veikkausvoittovaraa, kirjausta hallitusohjelmaa, niin sitä ei olisi siellä. Eli hallitusohjelmassa nimenomaan luvataan, että kompensoidaan kulttuurin. Ja me huomasimme sen. Ja me huomasimme sen, että se luvataan ja tietenkin me pettyimme tosi pahasti, kun ne kompensaatiot eivät sitten toteutettukaan täysimääräisinä. Ja nyt kaikki jännittävät, että mistä niitä tukia leikataan. Esimerkiksi elokuva-alalla hyvän kehityksen pelätään nyt pysähtyvän. Meillä on kehitystä. Hyvä kehitys, joka on perustunut paitsi uuteen uskallukseen ja osaamiseen, myös uusiin rahoitusinstrumentteihin. Ja kaiken tämän takana on ollut veikkauksen kautta kanavoitu tuki, se perustuki elokuvalle. Säätiön antama tuotantotuki, joka on vain pieni osa sitä kokonaisuutta. Joskus se on pienempi osa, hyvin minimiosa kuitenkin sitä elokuvabudjettia. Mutta tämä kehitys, joka on perustunut tälle, että on tämä julkinen tuki, on nämä veikkausvarat, niin kyllä se nyt uhkaa kovasti pysähtyä ja jopa niin, että tämä kukoistava puutarha muuttuu takaisin rottakellariksi. No seuraavaksi voitaisiin kuulla itse asiassa. Minulla on vielä lyhyt kommentti tuohon näihin toimenpiteisiin, kun sä puhuit niistä, että nyt pitää tehdä niin kuin lista toimenpiteistä. Teillä poliitikoillahan on ollut pitkä lista toimenpiteistä, jotka meidän koko kulttuurialan etujärjestöt on toimittanut. Teillä on ollut vuosien ajan pitkä lista toimenpiteistä, mitä askelmerkkejä pitäisi noudattaa, mitä askeleita pitäisi ottaa. Ja liittyen myös tähän niin kuin koronaan, niin jo viime vuoden huhtikuussa mun alaa edustavat Music Finlandin muusikkojen liitto toimitti hyvin seikkaperäisen step by step toimenpidelistan. Mitä pitäisi tehdä, että meidän ala selviytyisi? Ei niitä otettu kuuleviin korviinkaan. Ja kuullaan nyt elokuva-alan kommentti, koska nyt elokuvateatterissa ollaan. Eli elokuvasäätiön toimitusjohtaja Lasse Saarinen. Valtion myöntämisvaroista kulttuurille
ja erityisesti siitä, miten Veikkauksen tuloutuksen väheneminen vaikuttaa kulttuurin ja taiteen tulevaisuuteen maassamme. Hallitus suunnittelee budjettileikkauksia, jotka kulttuurin ja taiteen osalta olisivat seuraavina kahtena vuonna yli 40 miljoonaa euroa. Tämä valtiontaloudessa häviävän pieni ja merkityksetön summa voi aiheuttaa kulttuurille pitkäkestoista ja jopa korvaamatonta vahinkoa. Jos leikkaukset vielä kohdistetaan siihen kulttuurin osaan, jotka saavat varansa leikkauksen voittovaroista, on vahinko näiden osalta kaksinkertainen. Suomen elokuvasäätiön kaikki varat tulevat veikkausvoittovaroista. Säätiömme on moniin muihin edunsaajiin verrattuna hyvin erilaisessa asemassa, koska taiken apurahojen lisäksi kaikki Suomen valtion elokuvakulttuurille antama tuki jaetaan kauttamme. Tähän velvoittaa laki valtion rahoituksesta elokuvakulttuurin edistämiseen. Jos tuleville vuosille suunnitellut valtion kulttuurimäärärahojen leikkaukset kohdistuvat elokuvasäätiön määrärahoihin, niin tämä vaikuttaa negatiivisesti kokonaiseen kulttuurin osa-alueeseen, aina elokuvatuotannosta, elokuvateattereihin ja elokuvafestivaaleihin asti, unohtamatta erittäin hienosti laajentuneen kansainvälistymisen supistumista. Elokuvasäätiön määrärahojen alhainen ja siis mahdollisesti pienenevä taso on siksikin onnetonta, että valtio ansaitsee jokaisesta kauttamme jaetusta eurosta. Jokainen elokuvasäätiön elokuvatuotantoon myöntämä euro tuottaa 1,5 euroa muuta uutta rahaa samaan tuotantoon. Tämän ansiosta valtio saa tukivaroistamme pelkästään verotuloja huomattavasti enemmän kuin se sijoittaa alalle. Keskimääräinen verotuotto on 1,5-2-kertainen ja parhaimmillaan jopa 3 kertaa suurempi kuin tukemme. Meidän tukemme kyky luoda alalle merkittävästi uutta rahaa näkyy myös työllisyysvaikutuksissa. Vain 18 000 euroa tukivaroja me tarvitaan luomaan yksi uusi henkilötyövuosi elokuva-alalle. Tämä on merkittävästi vähemmän kuin valtion omien työllisyysohjelmien on laita. Tuleville vuosille suunnitellut kulttuuribudjetin leikkaukset ovat sikälikin erityisen onnettomia, että ne tehdään tilanteessa, jossa Veikkauksen tuloutus valtiolle on koronapandemian vuoksi laskenut poikkeuksellisen paljon. Jos erittäin hyvin kirjoitettu ehdotus uudeksi arpajaislaiksi tullaan hyväksymään eduskunnassa, niin Veikkauksen tuloutus tulee tulevina vuosina kasvamaan. Ja vuosikymmenen lopulla Veikkauksen tuloutuksen lasku huippuvuosiin verrattuna tulee olemaan ehkä 15%, eikä kolmannesta, kuten juuri nyt. Näin ollen tulevaisuus ei ole niin synkkä kuin miltä näyttää. Ja siksikin tulevista leikkauksista tulisi luopua. Niin. Näitä sanoja on sitten hyvä ajatella, jos niitä leikkauksia tehdään. Vai mitä olette mieltä? Paula Risikko. Tuosta veikkausjutusta, niin se on kyllä hyvä, että se on siellä hallitusohjelmassa kirjattu. Kyllähän se on, niin kuin, vaikuttaa tosi paljon. Mä oon hieman huolissani. Mä oon ollut aikoinansa Veikkauksen moniskin tehtävissä tai niin kuin ministerinä. Mutta ja oli aikoinaan sisäministerinä, kun tehtiin arpajaislakiin erillisiä muutoksia, niin kyllä mä olen tosi huolissani siitä tällä hetkellä, että ymmärrethänkö nyt, mitä tuo tarkoittaa tuo Veikkauksen tuoton vähentyminen. Se vaikuttaa kansanterveysjärjestöihin, se vaikuttaa kulttuuri, tiede, taide, kaikki. Ja mä väitän, että ei tiedetä eikä ymmärretä vielä, mitä tämä tarkoittaa. On hienoa, että hallitus on tehnyt nyt näitä kompensaatioita, mutta meidän on pakko miettiä sitä. Ja siihen on Erkki Liikanen tehnyt hyvän selvityksen ryhmänsä kanssa, mutta nyt pitää ottaa se vakavasti, miten tämä hoidetaan. Ja liittyen siihen, mitä Outi sanoit, niin mä en oikein ymmärrä tuota sun talouspolitiikkaasi. Ja tässä oli hyvä esimerkki siitä, että täällä sanotaan, että työllä tulee sitä tuotosta. Ja mun mielestä se, että kulttuuriala toimii ja tuo työtä, niin se on mun mielestä hyvä sana, jotta sillä työllä tulee tuottavuutta ja sitten voidaan jakaa myöskin niitä avustuksia. Aivan niin, mutta kyllähän se tarvitsee sen jonkun perus
julkisen tuenkin, että se kyllä, voi, kyllä, voi olen samaa mieltä. Kyllä. Pyörimään. Samalla lailla kun on yritystukejakin, niin meillä voi ehdottomasti pitää ollakin niin, että saadaan se taikina juuri, jotta se taikina sitten kasvaa. Joo, mä en olisi niinkään huolissani siitä, että ei tiedetä näitä kaikkia vaikeuksia, mitä tästä tässä niin kuin on edessä, mutta mä olen sitä enemmän huolissani niistä konkreettisista seurauksista, mitä leikkauksista on tulossa. Onko teillä riittävästi tietoa niistä seurauksista? Saa vielä yhden sanan sanoa, että siis kyllä me tiedetään ne ongelmat, olen samaa mieltä Heikki kanssasi, mutta meillä ei ole ratkaisuja vielä niihin. Onko meillä? Onko kellään tähän ei sanoa? Ole. Olti. No kyllä mä oon sitä mieltä, että on siis poliittisen järjestelmän vika ja syy niin kuin kokonaisuudessaan, että tässä tilanteessa ollaan. Että se on ollut monta vaalikautta tiedossa, että meidän täytyy puuttua siihen, että köyhimmät ihmiset Suomessa pilaa ja että sillä rahalla tuotetaan kulttuuripalveluita ja peruspalveluita ja asunnottomia, mielenterveysongelmia, maisten palveluita ja niin edelleen. Elintärkeitä palveluita, jotka kuuluisivat julkiselle vallalle verovaroilla maksettaviksi. Et se on ongelma. Siis tämä on niinku rakenteellinen välipitämättömyys, joka on jatkunut tosi kauan. Se on ongelma. Mä haluaisin tässä vähän korjata, että ennen kuin raha-automaattiyhdistys liittyi Veikkaukseen, niin ei voitu enää, siis silloinkin saatiin tukea elokuville Veikkauksen kautta. Nyt kun voidaan puhuta mummoista pelaamassa peliautomaateilla, niin yhtäkkiä koko ala voi leimata jotenkin ihan väärällä tavalla. Niin. Mä siis tarkoitan tällä rakenteellisella välinpitämättömyydellä sitä, että hirveän monella vaalikaudella peräkkäin hallitusneuvotteluissa on toimittu sillä tavalla, että kun jostakin ministeriöstä on pitänyt säästää, niin sitten on ratkaistu se asia sillä tavalla, että on siirretty sieltä niitä lakisääteisiä tehtäviä sit rahoitettavaksi veikkausvoittovaroista. Ja näin on toimittu esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriön puolella. Niin kuin ajattelematta sitä, että minkälaisia ongelmia siitä sitten tulevaisuudessa seuraa, että jos nämä veikkausvoittovarat sitten pieneneekin, tai mitä tapahtuu sitten kansainvälisesti, EU vaikka puuttuu meidän niin kuin rahapelimonopoliin tai jotakin. Se on sitä välinpitämättömyyttä. Mutta että mitä nyt sitten pitäisi tehdä, niin kyllä mä itse olen sitä mieltä ja vihreä puolue on sitä mieltä, ja se lukee myös meidän kulttuuripoliittisessa ohjelmassa, joka me valmisteltiin mun johdolla viime vaalikaudella, niin me ollaan sitä mieltä, että kulttuurirahoitus pitää siirtää kokonaisuudessaan budjettiin. Eli nimenomaan se, että kun arpajaisvoitot vähenee tai lakkaa, niin ne pitää rahoittaa sitten valtion budjetista veronmaksajien rahoilla. Mitä mieltä te Tuomo ja Paula olette tästä Outin ajatuksesta? No itse olen ainakin sitä mieltä, että meidän on jotenkin kompensoitava tämä. Se jostain pitää löytää se metodi, ja sitä mä nyt hain tässä, että me tiedämme ongelmat, mutta meillä ei ole vielä ratkaisua. Siitä syystä on ollut esimerkiksi tämä Liikasen työryhmä, joka on katsonut näitä vaihtoehtoja. Siellä on 4 vaihtoehtoa, joista yksi on se, että ei tehdä mitään. No se on ihan tuhoon tuomittu ajatus. Siellä on 3 eri vaihtoehtoa, mutta mä luulen, että niistä joudutaan valittamaan joku. Ja se pitää nyt nopeasti päättää, millä polulla lähdetään. Olen samaa mieltä Outi kanssasi, että siellä on esimerkiksi nuorisotyö on tällä hetkellä veikkausvoittovarojen tuetaan, kun se pitäisi olla kuntien valtionosuuksissa ja nimenomaan budjetissa. Olen samaa mieltä. Jos mä ymmärrän oikein, niin tähän näyttää hyvältä, ettei kukaan täällä halua leikata kulttuuribudjeteista. Mutta mä haluaisin kysyä nyt täältä taiteen puolelta, kulttuurin tekijöiden puolelta, että mitä käsitystä teillä on siitä, että mitä näistä leikkauksista sitten mahdollisesti seuraavissa? Paula on myös taiteilija. Joo, aloitetaan Paulasta. Joo, no siis on selvää, että ne lakisääteiset tehtävät on aina hoidettava sitten ensin. Ja tässä on nyt taiteen edistämiskeskuksen näkökulmasta niin suuri uhka, että ne leikkaukset koskee nimenomaan nyt sitten esimerkiksi taiteen edistämiskeskuksen asiakkaita tai taiteilijoita, taideyhteisöjä, jotka ovat nimenomaan ne nuoret, innovatiiviset, vapaan kentän organisaatiot ja yksittäiset taiteilijat, jotka saa tällaista harkinnanvaraista valtionavustusta, ja nämä ryhmät saa joka tapauksessa jo nyt aivan hirveän pientä valtionavustusta, jotka on keskimäärin 20-50 000 euroa, jolla ei sinänsä tee vielä ihan hirveästi minkäänlaista laatua. Ja jos näistä rahoista nyt sitten vielä leikataan, niin se on ihan katastrofi ajatellen sitä nimenomaan koulutusinvestointia, mikä on tehty taiteilijakoulutukseen ja näiden tämän koko alan
kehittämiseen. Ja sitten yksi tietysti on, että myöskin meidän alueellinen toiminta niin perustuu myös aika pitkälle pelirahaan. Se on myös yksi semmoinen kohta, mikä sitten saattaa tässä kärsiä. Eli tietysti kaikki nyt sitten pelkää, että meillä on monta, muun muassa elokuvasäätiön karautus kokonaan tulee sieltä rahapelirahoista, että emme tiedä vielä, miten se kohdentuu, että se on varmaan valmistelussa. Mutta hirveän tärkeää olisi siis se, että koko se rahapeliraha siirretään sinne valtion budjettiin. Silloin, eli se Liikasen ehdotus on hyvä ja se heidän suosituksensa, niin se helpottaa tosi paljon, helpottaisi niin kuin kokonaisuutena, että koko niin kuin valtion kassassa kokonaisuutena otetaan sitten, se on yksi tulomuoto se leikkausraha. No, mä olen samaa mieltä Paulan kanssa. Paula Tuovisen kanssa siitä, että ne kulttuurimäärärahojen leikkausten seuraukset tulevat olemaan katastrofaalisia. Ensinnäkin se tulee väistämättä johtamaan myös siihen, että ihmiset, joilla on taiteilijan identiteetti, tulevat joutumaan miettimään ammatinvaihtoa. Ja niinhän on tapahtunut nyt tämän koronakriisin aikanakin. Musiikki ja esittävien taiteiden alalla on siis satoja ihmisiä käytännössä vaihtanut ammattiaan, ja kuka ties lopullisesti. Sehän on niin kuin, ja se on niin kuin ehkä kaikista surullisin asia tässä, ja se on niin kuin sitä voi niin kuin luonnehtia sanalla katastrofi. Ja mä olen jutellut mun tyttären ikäisten kanssa, jotka on siis 18, 19 ja nyt on tullut semmoinen fiilis, että ei tämä kulttuuriala enää houkuttelekaan. Ja kuinka paljon niin kuin talenttia me menetetään sillä, että ihmiset, jotka miettii sitä omaa ammatinvalintaa, eivät kyllä mielellään lähde opiskelemaan musiikkia tai elokuvaa tai teatteria, koska se toimeentulo on siellä niin epävarma. Tähän tuli kyllä nyt yleisökysymys, ensimmäinen niistä, jonka mä halusin tähän välittää, ennen kuin annan Tuomo sulle puheenvuoron, voit mahdollisesti jopa vastata tähän. Tämä on otsikoitu näin, kirvestä vai juustohöylää? Vaikka edelleen toivon, että kulttuuriveikkausleikkaukset perutaan, on kysyttävä, tehdäänkö leikkaukset järjestöjen toimintaan, kulttuurin ja taiteen tukemisen juustohöylällä vai kirveellä? Toisin sanoen, tehdäänkö leikkaukset suunnitellusti toimialojen tilannetta evaluoiden, strategisesti suunnaten vai kaikilta tasaisesti? Ja jos leikkaukset tehdään suunnitelmallisesti, missä kaikkialla päätökset tehdään? Ja kysyjä on Tero Koistinen, Suomen Filmikamari ry. Joo, Terolle tuohon kysymykseen, niin en pysty vielä vastaamaan, kun me valmistellaan sitä. Ja sitten budjettisalaisuuden piirissä ollaan sinne elokuun toiselle viikolle asti, onko se 12 vai 14 elokuuta, kun tulee sitten julkibudjetti. Kerrotko muuten niille, jotka eivät tätä striimiä katsoessaan tiedä, että kuinka paljon on suunniteltu leikattavan kulttuurista vuonna 2022 ja 2023? Joo, 2022 18 miljoonaa, ja jos veikkauksen tuotot ei vuoteen 2023 mennessä kasva, niin sitten se on enemmän. Vielä mä haluan sanoa sen, että tähän pyysin puheenvuorokin, että muistetaan mieleen, että mikä on leikkaus. On ihan reilua puhua leikkauksesta, en kiistä sitä mihinkään, mutta muistetaan, mistä on kysymys. Veikkauksen tuotot, jotka on ollut yli miljardin, siis yli 1 000 miljoonaa, tippuu 600 miljoonaa. Syntyy 400 miljoonaa euron aukko, yli 400 miljoonaa euron aukko, jota hallitus kompensoi 330 miljoonalla. Se on sitä kokoomuksen arvostelemaa kehysylitystä. Sitä vastuutonta talouden pitoa, jota tuolla salissa huudetaan, tämän verran sanon poliittisesti, vaikka on nykyään osittain virkamieskin. Eli se on sitä siitä iso osa, yli 200 miljoonaa kehysylitystä. Eli tämän verran kompensoidaan, jos sanon loppuun vielä. Ja siitä, että kun sitä kaikkea ei kompensoida, eli ei niin paljon mennä yli sen kehyksen, niin siitä johtuu se, että sitten kaikille toimialoille tulee näitä leikkauksia, joissa palataan sitten vuosia taaksepäin. Muistetaan, että veikkauksen rahathan on noussut joka vuosi aika reilustikin. Mä sanon, että se nousu on ollut sillä tavalla vähän vastuutontakin, että myös näitä rahastoja on purettu, niin kuin siis on mällätty rahat siihen nousuun niin kuin vuosittain. Että se on ollut vähän vastuutontakin se niin kuin nousun kulmakerroin.
Ja nyt sitten siitä maksetaan tavallaan hintaa, että nyt tullaan sitten vuosia taaksepäin siitä rahoituksen tasossa. Vastuut on niin huono systeemi ja hyvin niin kuin erilainen systeemi kuin monissa muissa kulttuurimaissa, jossa kulttuurituki ei ole sidottu pelaamiseen. Eikö tämä aika harvinainen systeemi, että kulttuuria tuetaan pelirahoilla? Toki joo, on ja tunnistan siinä ongelmat, mutta sanon sitten samalla, että on myöskin niin, että esimerkiksi The Guardian-lehti nosti aikanaan äitiyspakkauksen rinnalla suureksi suomalaiseksi innovaatioksi sen, että kun on pelaamista, niin siitä koituvat rahat, sitä on aina, sitä me ei päätetä, onko pelaamista vai ei, siitä koituvat rahat menevät hyviin tarkoituksiin, että en ihan pani sitä, että se on pelkästään niin kuin kamaluus, vaan siinä on niin kuin oikein oivallettuna, niin siinä on myöskin niin kuin hyviä elementtejä. Tähän oli kaksi kommenttia, muistaakseni Paula Risikko pyysi ensin, vai oliko Outi? Ottakaa kumpi vaan. Otapa. Niin, no nyt tietysti meidän poliitikkojen pitää muistaa se, että vaikka puhutaan budjetin ylityksestä ja näin edelleen, nekin on ihmisen sopimia asioita, ne kehykset. Ja sitten sen kulttuurin osuus meidän bruttokansantuotteesta tai budjetista on kuitenkin hyvin pieni. Että niin kuin kokonaisuudessa me puhutaan valtion budjetissa kuitenkin niin kuin pienestä rahasta. Et siinä mielessä minusta se on arvopolitiikkaa, että halutaanko me, että Suomessa on kulttuurialalla työskenteleviä ihmisiä, halutaanko me, että on suomalaista taidetta, taiteen tekemistä. Ja mun mielestä pitää haluta, että se pitää olla yhteinen tahto. Ja olen tosi iloinen siitä, että hirveän monet on sanonut, että tehdään yhteinen sopimus ja viedään yli vaalikausien tämmöinen kulttuurin pelastussuunnitelma. Että niin pitää toimia. Mutta se riski, minkä mä näen tässä, mutta se on hienoa, että veikkausvoittovaroista niin kun nojaten siihen hallitusohjelman lupaukseen, niin nyt kompensoidaan 90%. Mutta kun ajattelee, että kulttuuri on hirveän työvoimavaltainen ala, niin se tarkoittaa sitä, että todella moni ihminen jää ilman työpaikkaa, todella moni ihminen jää ilman tilaisuutta tehdä kulttuuria ja taidetta. Ja se on iso tragedia. Ja sitten kun miettii niin kun tätä kulttuurin moninaisuutta, niin se, mikä ehkä menetetään, on nimenomaan semmoisia niin kuin kulttuurialoja, joita ei ole siellä keltaisessa budjettikirjassa. Että semmoista uutta nousevaa kulttuuria, vielä nimeämättömiä kulttuurin aloja, niitä menetetään, jos ei kompensaatio niin kuin tapahdu kokonaan ja jos ei osata sit räätälöidä sitä tukea, että se menee suoraan niille toimijoille. Koska me tiedetään, poliitikot, kuinka valtava taistelu se on ollut saada keltaiseen budjettikirjaan esimerkiksi tanssi ja sirkustaide. Se on ollut vuosien työ, tai vaikka niin kuin sarjakuvat. Että nyt niillä on oma momentti siellä vaikka sarjakuvalla, mutta se ei ole kauhean pitkä aika sitten, kun se niin kuin saatiin sinne kirjoitettua. Jos veikkausvoittovarot menetetään sillä tavalla, että niitä ei siirretä täysmääräisenä sinne, eikä luoda uusia instrumentteja, joista Paula puhuu, niin on vaara, että se taiteen kenttä kapenee. Se on se, mistä mä oon kaikkein huolissaan. Nyt on Paula Risikolla ja sitten toisella Paulalla Tuotilla puheenvuoro ja sitten mennään eteenpäin. Ihan lyhyesti siitä, että miten mä niin kuin ajattelen tätä, niin kuin, se pitäisi katsoa niin kuin isompana kokonaisuutena tämä koko yhteiskunnan toimivuus. Me nytkin täällä sorrumme siihen, että mietitään, että mistä otetaan mikä raha, mistä momentilta siirretään toiselle, kun sinne momentille ensin pitäisi tulla sitä rahaa. Eli tämä yleensäkin tämä talouspoliittinen ajattelu valitettavasti on sanottava, että nyt ollaan vähän hakoteilla mun mielestä. Mä oon seurannut eri hallituksista tätä touhua. Mun mielestä tämä pitää olla niin, että lähdetään siitä työstä, tehdään sitä rahaa ensin, ennen kuin sitä voi jakaa. Nyt me ollaan jakamassa sitä, että ja mistä momentilta siirretään toiselle ja veikkausvoittovarosta. Ei sitä rahaa tuu sinne veikkausvoittovaroihinkaan, eikä sinne minnekään, jos ei Suomessa ole työpaikkoja. Ja siihen tullaan sitten takaisin taas tähän kulttuuriin. Kulttuuri tuo myös työpaikkoja. Ja se meidän pitää tässä muistaa, että se ei ole vaan niin kuin just tämän elätti, vaan nimenomaan se tuo niitä työpaikkoja ja sitä kautta myös tuottavuutta. Ja tämä pitää oivaltaa. Ja sen tähden mä olen edelleen, että tämä oli erinomaisen hyvä puheenvuoro, mikä tuossa äsken tuli. Eli työ tuottaa sitä rahaa, jota voidaan sitten jakaa myös kulttuurille. Paula. Joo, ehkä tuosta vielä, että siis mä itse toivon, että erillisille taidealoille ei olisi mitään omia momentteja, vaan että nähtäisiin niin kuin iso kokonaisuus ihan vastaavasti kuin tietenkin puolella, että annetaan iso potti rahaa
ja esimerkiksi nimenomaan vaikka Taiteen edistämiskeskukselle, joka on yksi kokonaisuus, joka sitten ajan, että tavallaan asiantuntijat pystyy ottamaan, ja sellaiset instrumentit, jotka pystyy ottamaan huomioon sen, että ala muuttuu, tulee uutta taidetta, erilaisia hybridejä, erilaista yhteistyötä eri taidealojen välillä. Se on jo nyt todella huokoinen, niin se, että nähtäisiin sellainen iso kokonaisuus, jota sitten, joka on, toimii ketterästi ja pystyy ottamaan huomioon sen taidekentän muutoksen. Hyvä puheenvuoro. Joo, kyllä. Nyt on puhuttu aika pitkään valtion mahdollisuudesta fasilitoida ja tukea kulttuuria, pistää pyöriä pyörimään. Niin kuin kaikkihan tästä samaa mieltä, mutta siirrytään keskustelua kohti kunnallisvaaleja. No, mehän usein unohdetaan, että kulttuuriansiot tai kulttuurin budjetit, niin ensisijaisestihan ne pyörii lipputuloilla. Se on se suurin lähde. Sitten tulee kuntien tuki ja vasta kolmantena on valtio. Ja siksi me itse asiassa poimimmekin nyt Ylen vaalitenteestä puheenjohtajien puheenvuorosta ne kohdat, joissa mainittiin, näissä 7 minuutin puheenvuorossa, jossa mainittiin sana kulttuuri. Olkaa hyvä. Lopuksi väritimme ympyrän sisällä olevat kakkupalat. Suurin kakkupala oli hoidolla ja hoivalla, sitten koulutus, tekninen sektori, sitten urheilu ja kulttuuri ja niin edelleen. Kulttuuriala on aivan liiaksi nyt koronan kurittama. Minun Suomeni on sellainen maa, jossa taiteilija ja koneyrittäjä ovat yhtä arvokkaita. Keskustalaisista kodeista sieltä löytyy traktoreita ja kitaroita. Ilman toimivaa taloutta ei olisi hyvinvointia. Ei koulutusta, ei terveydenhoitoa, ei ikäihmisten palveluita, ei sosiaaliturvaa, ei kulttuuritarjontaa. Eli miksi kulttuuri on niin vähäpätöinen asia, että siitä ei edes 7 minuutin puheenvuoron aikana mainita kuin pari sekuntia? Eikä muissa puheenvuoroissa ollenkaan. Siis katsottiin kaikki puheenjohtajien puheenvuorot läpi ja nämä me löydettiin sieltä. Miten puolueiden suhtautuminen kulttuurimerkityksen kunnissa näyttää näin heikolta? Kuka vastaa? Tuomo. Mä nyt ainakin sanoisin, että tuosta Saarikon puheenvuorosta, niin sen koko kantava teema oli vastakkainasettelu ja kuplien puhkaiseminen, ja se lähti liikkeelle kulttuurista ja päättyi kulttuurista. Se koko tarina rakentui sen ympärille, että se asettaa asioita vastakkain. Siinä oli niin kuin valtavan isossa roolissa kulttuuri, mutta jos sitten yleisemmin, että miksi, niin kyllä, koska tämä on totta, sitä on turha kiistää, etteikö tämä olisi totta, se on niin kuin ihan joutavaa, niin kun mäkin ollut 20 vuotta, olin kaupunginvaltuustossa, kyllä se vaan liittyy siihen vanhaan maailmaan pikkusen, että tämä kulttuuri on niin kuin ajatellaan vielä liian usean ihmisen mielessä, sanotaan olemaan niin kuin rehellisiä tässä, niin se ajatellaan niin kuin pehmeänä asiana. Että se on semmoinen kiva, ei siitä saa mitään kauheita niin kuin vääntöjä aikaiseksi. Että kiva on, kulttuuri on kiva, liikunta on kiva juttu, niin kuin tämmöisiä näin, mutta että sitten kun ruvetaan niin kuin tosissaan, niin sitten ollaan jotenkin, taloudesta puhuu tosityypit ja sitten ehkä sotesta ja niin kuin sotekin, no ehkä se on nykyään jo vähän niin kuin kovempi, tienpidosta ja tämmöistä, että sillä on vähän pehmeän niin kuin paketin tavallaan niin kuin vielä se maine, vaikka itse asiassa siitä on tullut valtavan kova juttu, jolla niin kuin työllisyysvaikutukset merkittävät. Ja puhumattakaan tästä ihmisyydestä, mistä lähdettiin liikkeelle ihmisenä niin kuin olemisen olennaisimmista asioista ja tämä työllisyyspotentiaali. Että tämä ei ole vielä niin kuin seurannut minusta sen arvostus niin kuin sitä muutosta, mikä on tapahtunut. Eli vaaliskampanjan suunnittelijat eivät ole vain hoksanneet. Niin, se ei ole asettunut teemoiksi. En mä tiedä sitä, onko se hoksattu, mutta että kyllä mä tämmöisen maailman edelleen aistin, että tämmöinen maailma on olemassa. Outi. Politiikassa tietysti puheet on tekoja, mutta kyllä niin kuin Olavi tuossa aikaisemmin sanoi, niin kulttuuriväki on varmaan aika kyllästynyt juhlapuheisiin, että tarvitaan niitä tekoja nimenomaisesti, oikeita tekoja. Ja jos katsoo siis Helsinkiä ja vertaa sitä muihin kaupunkeihin ja kuntiin Suomessa, niin kyllähän Helsingissä panostetaan kulttuuriin siis ihan määrällisesti siis rahaa paljon. Ja Helsingissä asuu iso joukko, jos
tilastollisesti katsoo Suomen väestön, iso joukko kulttuuri- ja taiteenalan työntekijöistä ja opiskelijoista asuu nimenomaan Helsingissä, ja me ollaan haluttu Helsingissä tukea kulttuuria. Et esimerkiksi aina vihreiden tavoitteena Helsingissä on ollut se, että kun vaikkapa nyt teatterialalla niin VOS-laitokset saa valtiolta tukea, niin me ollaan haluttu Helsingissä tukea sitten vapaan kentän toimijoita ja freelancereita. Ja mun mielestä vihreät tekee Helsingissä hirveän hyvää työtä kulttuurin eteen. Et sen voi niin kuin sanoa tälleen niin kuin ylpeänä ja rehellisesti, että me ollaan aina budjettineuvottelussa pidetty kulttuurin puolta. Ja esimerkiksi se, että Helsingissä on tämä tavoite, että kaikista rakennus- ja investointihankkeista 1% budjetoidaan kulttuurille, niin se on vihreiden ajama tavoite. Ja me tavoitellaan sitä samaa, että se tulisi niin kuin muihinkin hallintokuntiin, niin kuin opetukseen ja soteen ja niin edelleen, että kaikesta julkisesta taloudesta niin 1% voitaisiin aina budjetoida kulttuuriin. Että se olisi hyvä tapa työllistää ihmisiä, että nimenomaan jokainen euro, joka sinne kulttuuriin panostetaan, niin se tuottaa monta euroa takaisin, koska niin me tehdään hyvinvoivia, vetovoimaisia kaupunkeja, eli tuotetaan semmoista pitoa kaupunkeihin, että ihmiset haluaa asua niissä kaupungeissa. Toivotaan, että nämä kauniit tavoitteet sitten toteutuvat. Paula Tuovinen. Joo, tässä varmaan on myös kyse niistä mielikuvista, jotka on myöskin ne mielikuvat. Aika pitkälle kansalaisilla voi olla vielä kuitenkin myös 70- ja 80-luvulla. Jos me ajatellaan Suomen kunnista ja kaupungeista, niin kulttuuri tarkoittaa kulttuuripalveluita. Se tarkoittaa teatteritaloa, se tarkoittaa sitä klassisen musiikin orkesteria ja sitten se tarkoittaa harrastustoimintaa laitettuja kunnan rahoja. Ja muuhun ei oikeastaan siellä kunnalla sitten jääkään, ja nyt tietysti on vielä ollut, kuntatalous menee alas, niin on ollut vaikeaa ylläpitää edes niitä teatteria ja orkesteriakaan sitten siellä. Mutta on jäänyt ehkä niin kuin näkemättä se, mikä taas sitten ehkä näkyy pääkaupunkiseudulla voimakkaammin, koska tänne on keskittynyt se vapaa kenttä. Se kupliva, hirvittävä, moninainen diversiteetti ja myös se yritystoiminta, mitä alalla on, niin se ei niin kuin ihan näy ehkä koko Suomessa vielä. Ja siitä ehkä johtuu se, että ne kunnallispoliitikot ei ehkä voi hahmottaneet sitä, että kuinka, mikä sen merkitys, tämän taiteen ja kulttuurin merkitys voisi olla. Mutta mä luulen, että tässä nyt aukeaa kyllä ihan uusi maailma. Olavi on ollut pitkään hiljaa. Onko sulla tullut tarvetta muuttaa äänestymiskäyttäytymistä siinä viimeaikaisen? Kieltämättä on vähin jäänyt vaihtoehdot tänään. Täytyy sanoa, että mä oon pettynyt aika moniin puolueisiin, joita aikaisemmin on pitänyt ihan mahdollisena puolueena. En ole vielä päätöstäni tehnyt, mutta ylipäätään mitä tulee tähän niin kulttuurin arvostamiseen ja näihin asenteisiin, niin minusta kuvaavaa on se, miten esimerkiksi kulttuuriministerin salkkua pidetään kevyenä salkkuna. Sitä pidetään niin kuin keveimpänä salkkuna. No nythän esimerkiksi keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko vaihtoi sen salkun ikään kuin raskaampaan salkkuun, rahaministerin salkkuun. Ja tämä on semmoinen asia, missä tavallaan niin kuin symbolisesti heijastuu tietyllä tavalla myös ne asennoituminen kulttuuriin. Että se on semmoinen niin kuin jämä salkku, joka sitten, että kelle tulee se musta Pekka hallitusneuvotteluista. Tai siltä se ainakin välillä tuntuu, että mä haluaisinkin kysyä teiltä, että jos te olisitte puolueen puheenjohtaja, niin harkitsisitteko vakavasti nimenomaan sen kulttuuriministerin salkun valitsemista kaikista tarjolla olevista ministerin salkuista? Asiantuntijahan sinä ei tarvitse olla, kun niitä asiantuntijoita riittää ympärillä, kuten Tuomo. Niin, Tuomo ehti ensimmäisenä viitata. Multa jäi vastaamatta tuohon äskeiseen, vaan toisen kerran. Joo, jos mä saan tuohon aikaisempaan, johon pyysin puheenvuoroa, niin mä tuun Seinion kaupungista, ja Seinion kaupunki on kyllä satsannut nimenomaan teatterista. Meillä on orkesteri ja paljon harrastustoimintaa, musiikkiopistot ja kaikki tällaista. Että mä näkisin, että kyllä se on kunnissa ymmärretty, mutta nythän on kunnissa tosi tiukka taloudellinen tilanne, niin kuin Paula tuossa totesi, ja se vaan jatkuu. Koronan jälkeen se on vielä pahemmassa tilanteessa. No sitten syy, miksi mä oon itse valinnut oman puolueen, kokoomuksen, niin se on nimenomaan ollut tämä koulutus, kulttuuri, sivistys. Ja sitten mä kuitenkin ymmärrän sen, että pitää se raha, mitä siellä tarvitaan, jotta ne rullaa,
ja jotta niistä, jotta ne pystytään tuottamaan täällä ja järjestämään, niin tarvitaan työtä, että se rahoitetaan. Ja tämä on se kompo, millä mä oon niin kuin lähtenyt politiikkaan liikkeelle. Ja kun on itse ollut niin kuin elämänsä opiskelija ja toisaalta kulttuurin kanssa tekemisissä monissa yhteyksissä, niin mä näen, että se on tärkeä elementti ja kyllä sen kaikki ymmärtää, mutta se on vähän niin kuin terveys, että vasta sitten kun se menettää, niin se huomataan. Ja tässä se on nyt tapahtunut. Mutta tuohon kysymykseen, että jos olisin puolueen puheenjohtaja, haluaisinko kulttuuri? Kyllä, se on mielenkiintoinen salkku ja sen merkitys, senkin merkitys on nyt noussut. Outi, sulla oli kommentti tähän. Totta kai joo, jos saisin valita, niin mielelläni olisin kulttuuriministeri ihan anytime. Ja sä olisit hyvä siinä. Voitte pyytää minua, niin lähden heti. En heitä sitä salkkua kenellekään toiselle sen lupaan. Mutta siis mun mielestä ongelma on se, että Suomessa ei ole niin kuin muut ministerit juuri ymmärtäneet, että mikä on kulttuurin kansantaloudellinen merkitys. Että se on se niin kuin suurin ongelma, ei niinkään se, että kuka on kulttuuriministeri niin kuin milloinkin. Vaan esimerkiksi elinkeinoministeriössä tai sosiaali- ja terveysministeriössä tai puhumattakaan valtiovarainministeriöstä, niin pitäisi ymmärtää, että kulttuuri on tulevaisuuden ala. Se työllistää nyt jo 100 000 ihmistä enemmän kuin vaikka turveala. Ja sillä voidaan niin kuin tehdä valtavasti uutta taloutta, uusia työpaikkoja. Paula sanoi tuossa, että pitää ensin olla niitä työpaikkoja, jotta saadaan sitä pätäkkää, jolla voidaan palkata sitten kirjastonhoitajia. Mutta kun se talousoppi meneekin just niin, että kun sä palkkaat sen kirjastonhoitajan, niin se tuottaa sitä niin kuin sivistystä, hyvinvointia, koulutusta, joka tuottaa sitä hyvinvointia, joka ehkäisee syrjäytymistä. Mutta ootko sä tosiaan sitä mieltä, että julkisen talouden kasvattamisella saadaan tämä talous nousuun? Kyllä, saanko huomauttaa, Paula Risakko, sinulle, että viime kaudella Suomi sai moitteita siitä, että Suomi leikkasi koulutuksesta ja kulttuurista. Kyllä, se on tämä totta. Tämä tuli ihan OECD:stä. Kyllä, se on totta. Ja Suomen oma talouden arviointineuvosto ja lainsäädännön arviointineuvosto, molemmat moittivat viime hallitusta, jossa te olitte siitä, että se leikkasi nimenomaan julkisesta taloudesta ja koulutuksesta liikaa. Ja koulutushan on kulttuurin ja sivistyksen kivijalka, niin kuin kaikki tässä hyvin tiedämme. Joo, tämä keskustelu on hyvin tuttua. Yllättäen kyllä minä voisin jopa uskoa nyt, että kun meillä on uusi kunnianhimoinen ministeri, tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvinen ja vieläpä Ylihärmästä kotoosin, niin miksei hän voisi saada siihen vähän arvovaltaa siihen omaan pestiinsä? Vai mitä olet Tuomo mieltä? Hyvä valtiosihteerikin. No kiitos. Kyllä mä olen samaa mieltä, kyllä, tai olen siis ehdottomasti samaa mieltä tuossa, mutta sanoisin, että ei ole kyllä ollut niin kuin ainakaan tällä vaalikaudella heittopussi, että kun Annika Saarikko nimettiin, niin hän oli jo silloin niin kuin puolueen valovoimaisimpia henkilöitä, että ihan niin kuin ykköskaartista tuli tämä nimeäminen. Ja huomioarvoista, että hän myöskin jatkoi siinä toimiessaan puolueen puheenjohtajana siinä tehtävässä, että ei tehnyt vaihdosta. Nythän kävi sitten niin, että Matti Vanhanen siirtyi pois ja sitten piti täyttää tämä tehtävä, niin kyllähän se on puolueen puheenjohtajan tehtävä niin kuin täyttää se tehtävä, että se niin kuin tapahtui siinä. Ja nytkin nostettiin sitten puolueen niin kuin eturivistä se henkilö, eduskuntaryhmän puheenjohtaja siihen tehtävään, että puolueen puheenjohtaja ja eduskuntaryhmän puheenjohtaja on ollut jo siinä tehtävässä, niin väittäisin, että se on niin kuin, ne on niin kuin kyllä priorisointeja ihan niin kuin. Ministeri toki aina on puolueen eturivistä. Joo, mutta että niin kuin puolueen puheenjohtaja ja eduskuntaryhmän puheenjohtaja on minun kokemuksen mukaan ne kaksi merkittävintä henkilöä niin kuin kussakin puolueessa asemansa puolesta. Joo. Onko tullut yleisökysymyksiä edellisen lisäksi? Ei ole vielä tullut. Tähän voi kyllä lähettää sen YouTube-kanavan chattiin, jos kellä on tarvetta kysyä meiltä. Ne löytyy sieltä ja Laura ne meille välittää. Joo. Monta kertaa on todettu tässä, että nyt on tapahtunut jotain erityistä tänään. Kulttuuriala on näyttänyt, että se myös yhdessä pystyy tekemään asioita. Tämä kulttuuriala on niin repaleinen ja epäyhtenäinen, ainakin me on koettu niin, että sen tekijät että jo aiemmin ainakaan niin hyvin yhdessä pystyneet keräämään sitä vaikutusvaltaa.
jota politiikan teossa aina tarvitaan, että asiat menee läpi, mutta nyt mä uskon siihen. Mitä te olette mieltä? Paula. No siis kyllä tarvitaan kulttuurialan ja taidealan niin kuin yhteistä ääntä tulevaisuudessa, ja sitä mä toivoisin, että järjestöt ryhtyis miettimään sitä tosi vahvasti, koska mitenkään muuten me ei saada tätä alaa paremmin näkyville ja niitä yhteisiä tavoitteita luotua. Ja toki, että meillä on erilaisia taidealoja, mutta mun mielestä taidealoilla on paljon enemmän yhteistä kuin eroavuuksia. Siellä on erilaisia ansaintalogiikkoja, mutta yllättäen, koska taidealat lähenevät toisiaan, niin siellä on kaikilla aloilla onkin niitä juuri toisenlaisia ansaintalogiikkoja. Että siinä mielessä niin toivoisin, että nyt tapahtuisi semmoista yhteisen äänen lisääntymistä. Olavi. No joo, kyllä mä itse uskon myös, mä oon ihan optimistinen tulevaisuuden suhteen, ja mä ajattelen myös niin, että kriiseillä aika usein on myös tämmöinen kompostoiva vaikutus, niillä voi olla hedelmällisiä seurauksia, jos niihin osataan tarttua niihin ikään kuin tarjoumiin, mitä se kriisi kulloinkin tarjoaa. Ja kyllä tämä on ollut aika iso opintomatka myös siis kulttuurialan toimijoille, että niin kuin tässä aiemminkin sanottiin, niin tämä kulttuurialan kokonaiskuva, se on kirkastunut nyt, ja se on positiivinen asia. Ja se on tavallaan se näyttää niin kuin ihan uudelta nyt. Se valaistuksen määrää on lisätty. Me nähdään kirkkaammin, mistä kaikesta toimijoista se koostuu. Ja nyt jos tahtoa on, niin meillä on mahdollisuus tehdä kauaskantoisia päätöksiä ja ratkaisuja. Kyllä. Tuoma. Minusta hyvin kuvattu Olavilta tuo valaistuksen määrän lisääntyminen. Ja mä ajattelen tästä tulevaisuudesta kans positiivisesti. Politiikan puolella on tehty virheitä. Kenenkään kannata miksikään muuksi väittää, että liian hitaasti on reagoitu asioihin, liian hitaasti on huomattu Suomessa. Ja mun käsitykseni mukaan kaikissa Euroopan maissa, kun mä oon lähes kaikkien kollegoiden kanssa puhunut, vaikka on hyviä asioitakin tapahtunut eri maissa, Suomessakin, niin siltikin kritiikkihän on ollut niin valtava. Et nyt meillä on niin yhteisen ryhtiliikkeen paikka tässä, mutta kyllä mä siihen talkooseen niin kutsuisin alan mukaan, että ei pelkästään poliitikot ei pysty sitä tekemään, että kyllä se on niin vääjäämätön, että myös sen alan täytyy antaa mahdollisuus sille niin politiikan onnistumiseen. No, kerro joitakin keinoja, miten ala voisi toimia tehdäkseen asemastaan paremmin. No, yritetään ainakin organisoida nyt se tulevaisuustyö niin, että siinä on niin kuin mukana tietenkin ala laajasti ja vahvasti. Se on tärkeä asia. Sitten tietenkin tuo, että miten saisi sen, kun se on niin moniääninen se kulttuuriala, että tuo mitä Paula tapaili tuossa, että miten saisi sieltä niin kuin siivilöityä sitä niin kuin semmoista päätöksentekijöille menevää viestiä niin kuin jotenkin koordinoidummin ja organisoidummin. Se olisi varmaan niin kuin myös yksi ison sisäisenkin keskustelun paikka. En halua hävittää sitä moniäänisyyttä mihinkään tietenkään, mutta että miten siitä voisi suodattua semmoinen niin kuin politiikan toimintaohje jotenkin kirkkaammin, koska tässä ei nyt saa siiloissa, ei voi olla. Poliitikot ei voi olla siiloissa, eikä kulttuurintekijät voi olla siiloissa, vaan holistinen näkemys, horisontaalinen on ainut mahdollinen, miten me voidaan päästä tuloksiin, koska tähän liittyy sosiaaliturvajärjestelmät, tähän liittyy TEMin hommat, tähän liittyy OKM-hommat, ihan kaikki. Kiitos. Tämä oli minusta puolestaan hienosti sanottu. Paula Risikko. Joo, jatkan tuosta. Eli mehän ollaan tuolla sivistysvaliokunnassa kuultu nyt tämän oikeastaan viime syksystä lähtien kulttuurialan toimijoita. Ja siellä on Music Finland, Forum Artis, tapahtumateollisuus, ja me ollaan säännöllisesti heitä kuultu. Ja niitä listoja on vaikka kuinka paljon, ja minä olen ollut siitä tyytyväinen, että siellä on ollut aina hyvä keskustelu. Paula on ollut usein siellä itse kommentoimassa. Kiitos siitä. Ja me ollaan niin kuin välitetty niissä meidän lausunnoissa, mietinnöissä, ja mä toivon, että hallitus lukee ne läpi. Siellä on ollut meidän kaikki puolueet, että se ei ole ollut niin kuin oppositiohallitus, vaan siellä on ollut nimenomaan, kaikki on ollut samaa mieltä. Ja mä luotan ja uskon siihen, että ei me tarvitse lähteä, niin kuin, ei me lähde niin kuin nollasta. Ja nyt on niin kuin, mun mielestä niin kuin alat ja nämä toimijat on enemmän lyöttäytynyt yhteen, ja ollaan yhteinen maali, jota yritetään. Ja sitten nämä keinot kyllä löytyy, mä uskon niin, mutta se on ihan totta, että
ne pitää kanavoida jotenkin. Ja sivistysvaliokunta on pyrkinyt kanavoimaan niitä hallitukselle, niitä toiveita ja niitä kritiikin paikkoja, koska me ollaan eräänlainen sellainen sulattamo tuolla. Eduskuntahan on se, joka loppuviimeksi nämä päättää. Outi, sulla oli mielipide tähän. Joo, kyllä mä uskon yhteiseen rintamaan, että jos muistelee just niitä pohjoismaisia lainauskorvauksia, niin koskaan ei oltaisi saatu niitä nostettua, ellei oltaisi kaikkien eduskuntapuolueiden kesken ennen vaaleja sovittu, että riippumatta siitä, mikä on hallituspohja, niin lainauskorvaukset nousee pohjoismaiselle tasolle. Että kyllä mä niin kuin ajattelen samalla tavalla tästä luovan talouden tietokartasta, että me voitaisiin ihan hyvin kaikki eduskuntapuolueet sopia nimet alle, että mitkä on seuraavat askelmerkit, että miten pelastetaan kulttuuriala pandemiasta ja mitä tehdään kunnissa, mitä tehdään seuraavan eduskuntakauden aikana. Että ne askelmerkit on olemassa ja on todella hieno kuulla, että sivistysvaliokunnassa ollaan oltu parlamentaarisesti yksimielisiä niistä askelmerkeistä. Eikö se ole teidän edustajat kertonut? Jätän nyt tuon letkautuksen kuulematta, kun olen tässä tämmöisellä positiivisella hengellä pitämässä loppupuheenvuoroa. Mutta sitten haluan kiittää myöskin sitä, että alan toimijat oli todella laajasti siellä eduskuntatalon edessä tänään, että tarvitaan myöskin sitä, että taidejärjestöt, taiteen tekijät, kulttuuriväki tekee yhteistyötä ja esittää yhteisiä tavoitteita, niin kuin oli tänään, prosentti bruttokansantuotteesta, freelancereiden asemakuntoon ja suoraan tukea taiteen tekijöille. Että ne oli hyvin, hyvin muotoiltuja tavoitteita. Joo, ja ne julkilausumat on nyt julkisia. Otetaan vielä loppupuheenvuorot Paula Tuoviselta ja Olavi Uusivirralta. Joo, eli taiteen ja kulttuurin työntekijöiden asemaa parannetaan tietysti niillä samoilla keinoilla kuin kaikkien muidenkin, vaikkapa alustatyöntekijöiden asemaa, ja siinä mielessä se sosiaaliturvakomitean niin kuin pohdinnat siitä, että miten tämä ratkaistaan, niin siinä ratkaistaan samalla sitten taiteen ja kulttuurin toimijoidenkin tilannetta, mutta että yksi, mikä mun mielestä edelleen kannattaisi pohtia, niin on se perustulo sillä tavalla, että se auttaisi niin kuin kai aika monia, jos se hyvin suunnitellaan. Ja sitten tämä tämmöinen kokonaisuudistus olisi tosi tärkeää ja erityisesti miettiä, että miten organisaatioita tuetaan ja miten tuetaan sitten yksilöitä ja sitten monta muuta asiaa, mutta pitkäjänteinen suunnittelu on tosi tärkeä. Olavi. Joo, tämä on minusta erittäin rakentava ajatus tämmöisestä puoluerajat ylittävästä jonkinlaisesta lausumasta tai mikä sitä voisi kutsua sitoumuksesta, koska mä ajattelen tästä niin, että ylipäätään asioista pitäisi ajatella niin kuin paljon laajemmassa perspektiivissä. Että tämmöinen niin kuin hallituskauden mittainen tai johonkin puoliväli riiheen ulottuva näköala on niin kuin auttamattomasti liian lyhyt. Eli meidän pitäisi ajatella tavallaan niin kuin sen sijaan, että me ajateltaisiin vuosien mittakaavassa, meidän pitäisi ajatella kymmenien vuosien, jopa satojen vuosien vinkkelistä. Niin. Meidän pitäisi ajatella, että se tähtäin, se maali on siellä niissä ajoissa, kun meistä kukaan ei enää ole täällä niin kuin tallustelemassa. Mutta kiva kuulla, että sitä tahtoa haluaa on. Joo, meillä aika alkaa loppua, mutta onko meillä joku, Laura, valitse sieltä joku yleisökysymys, joka voitais esittää ja katsotaan, kuka siihen täällä pystyy vastaamaan. Kiitos. Tämä ei ole kysymys, se on kommentti. Yksi kulttuuri- ja tapahtuma-alan merkittävistä ongelmista on se, että alan ammattilaisia on todella vähän mukana päätöksenteossa eduskunnassa, kunnan, kaupungin valtuustoissa. Monet muut ammattiryhmät ovat hyvin edustettuina ja silloin heidän sanansa painaa ikävä kyllä helposti enemmän. Siksi seuraavissa vaaleissa toivottavasti on mukana paljon enemmän meidän alan ammattilaisia. Tällainen kommentti oli tämä. Joo, ja tämähän oli samalla viesti äänestäjille. Äänestäkää oikein, jos te haluatte edistää kulttuurin asemaa. Haluatko sä, Paula, sanoa vielä jotakin ihan loppuun? Joo, kiitoksia. Mun mielestä tässä on tullut hyviä keskusteluja ja sellainen niin kuin, loppuun mehän ollaan ihan samalla puolella kaikki, että me ollaan kaikki kulttuurin puolella ja ollaan haluttu, että se luvataan sitä toivoa ja tehdään tekoja. Ja mun mielestä se on ollut se lopputulema, mitä tässä on. Mun mielestä tärkeä pointti on myöskin se, totta kai siis me tarvitaan niitä kulttuurin asiantuntijoita sinne päätöksentekijäksi, joskus myöskin näkemys korvaa kokemusta ja sen tähden kaikkia tarvitaan. Ja sitten muistutan, mitä aikoinaan arvostamani Kalle Könkkölä on sanonut, että
ei mitään meistä ilman meitä. Ja sen tähden on tärkeää, että kulttuurialan väki on mukana tässä seuraavassa vaiheessa, kun tätä lupausta toteutetaan. Tähän loppuun mä haluan vielä sanoa kaikille teille poliitikoille, että mä arvostan suunnattomasti sitä työtä, mitä te teette, vaikka välillä täältä hanakasti niin kuin, saattaa tulla kritiikkiäkin, mutta koska liittyen tuohon äskeiseen yleisökysymykseen, että minkälaiset ihmiset valikoituu tai hakeutuu ikään kuin poliitikon uralle, niin se vaatii aika paljon kestävyyttä ja sietokykyä, koska kyllähän se teidänkin työ, niin kuin tiedätte, on välillä aikamoista niin kuin paskaämpärinä olemista. Ja sitä suurempi on se kunnioitus niitä ihmisiä kohtaan, jotka semmoisessa työssä jaksaa niin kuin, töitä tehdä. Että kiitos kaikille siitä. Kiitos. Ja mä olen aivan samaa mieltä. Se vaatii myös asiantuntemusta ja asioihin paneutumista ja faktoja, niiden ymmärtämistä ja tulkitsemista. Kiitos teille kaikille. Tämä oli mun mielestä ihan mahtava keskustelu. Tässä oli tosi mukava olla. Ja kiva, kun pääsitte tänne Orioniin. Ja samalla mä kiitän Laura Serkosaloa ja Mikko Laajolaa, joka on tämän striimin toteuttanut. Toivottavasti kaikki meni suht kohta putkeen. Ja ennen kaikkea, hyvät kuuntelijat ja katsojat, niin kiitän tätä viehättävää epäorganisaatiota, joka syntyi muutaman viikon sisään ja järjesti tämän kaiken. Siis tässä on 20 ihmistä tehnyt oman työnsä ohessa, rakentanut mielenosoitusta, suunnitellut tapahtumaa ja organisoitunut, tiedottanut kaikki tämä pro bono. Ja tätä on tehty todella intohimoisesti. Eli en lähde nyt luettelemaan teidän kaikkia nimiä, mutta te tiedätte kyllä, te jotka tähän olette osallistuneet. Tässä on siis noin 20 hengen ryhmä, joka on tässä ydinryhmässä tehnyt todella paljon töitä tänne eteen. Ja toteutus oli aivan mahtava. Mä olin tosi yllättynyt itsekin, kun mä menin sinne, että hyvä Jumala, tässä jotain todellakin tapahtui. Ja kiitos myös teille katsojat, jotka olitte tätä seuraamassa, ja ennen kaikkea teille tuhansille ihmisille, jotka tulitte paikalle eduskuntatalon eteen. Kiitos. Tähän loppuun mä halusin vielä näyttää jotain siitä, mitä tekijät itse pystyy tekemään oman alansa eteen. Eli elokuvaohjaajat, käsikirjoittajat ja näyttelijät on nyt yhdistäneet voimansa ja perustaneet Avate-nimisen yhdistyksen, edunvalvontayhdistyksen, ja tämä on Ohjaajaliiton tekemä loppausvideo asiassa, joka on meille todella tärkeä. Ole hyvä. Ilman tekijöitä, eikä tekijöitä ilman tekijänoikeuksia.